Niin. Sitten. Ohjan päälle. Spilish päälle. Ui. Oli, että ei ole vinossa. Katsotaan taas semmoinen pieni kuva. Suureneekohan tuo vai mitä se mein? Kai. Mäkin pomppi vähän sinne sun tänne. Sitten vielä kun muistaa. Tää tuo Dynamic Range tiedoksi. Ja. Oliko mitään muuta? Ray Tracing ei nyt lähetä uhastelemaan. Tämmönen muitten olla. Oli mulla mitään muuta, mitä piti säätää. Eipä varma. Mihin tuo nyt oli tuo taikakeppi? Ja katsota. Kaikki ukkalit spavnaa sisään. Kone vetää itsensä lukkoon. Halvauksen. Sitten mä tavallaan haluaisin mennä. Pitääkö mennä Koisimaan? Kato, jos joku on käyttänyt jopea, niin saadaan sitä informaatiota. Tämä on hemmetin kallista. 2 000. We must rest. Though the sun is still up. Katsota. Tuleeko jope takaisin, kuule? Kaikella. Se on sen jossakin ollut. Vieläkin on vehnäjauho. Tahara se ottaa. Ei oo kykloppia saanut vielä. Indispensable. Joo, se on camped out near. Out near every night. Tää on ollut. Kato. Vanha kala ja kuivattu hedelmiä. Ai juma. Aleksi ja Bushi. When I think of my travels, 'tis a mighty warrior who springs to mind. A more doughty champion I've never seen. Jep. I feel refreshed and ready for a new day. Off we go then. Feeling rested, I trust? Ainakin muutamat on käyttänyt jopea. On kulutettu kissamies. Sitten. Ollaan tuo joku ihme. Mä nyt en jaksa mun lähteä kiipeilemään tuolla. Haluan mennä testaamaan tätä kahden käyn valintaa. Jope on eksynyt jonnekin. To survive. Many thanks. Jep. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeeper. Mä mietin, että mulla taisi jäädä joku tehtävä tekemättä sinne niinku tänne kylään. Onko tämä kyllä? Jonnekin kylään. Jossakin jotakin ihme sauria neitä oli. No, ehkä me sinne joskus tallustellaan takaisin. Mikä vielä on sitten? Three tasks. Miinäs näitä nyt sitten jo. Harve Vermundi. Housing. Ne on mihin. Onko tuollakin joku mukaan? Muodossa Jaffe, miksi on tuolla?
Enää vaikka tuon riisämä. That's it. I've had enough. Clear off and don't come back till you're ready to do business properly. But I've got the coin, I swear. It. I simply just mitä nyt se varaus? Bring the coin, all of it, or I'll call the sentinels on you again. Are we clear? The lad. Oh, tis you. You're the good sir who aided me in Malv. Thank you again, sir. You don't know how niin joo, tällä ostettiin se joku ihme öskä. Jip, jip. Well met, sir. Forgive my presumption, but were you the one who gave my granddaughter that medicine in Melv? Kyllä. I thought so. She's not stopped talking of her adventure since she arrived home. You have my sincerest, that girl's always running off on some fool's errand or other. Now listen. Kyllä. Isn't much, but I'd fain offer you a discount. Oi, joku. Eikö tää just räyhännyt tässä jollakin? Pasti ainakin tuo siellä kaikenlaista. Specialist on skills, only be a group by Panther, and so you can load the Panther activity. Very useful, very worth your time, if you like to ponder in special. Joo. I'm gonna make one special time, I don't even swear to replace the owner. Niin se antoi jonkun afkerin. When I was the pawn to offer to purchase items from the inventory in the area, so make it heavy, both while camping in the camp for a while day. Enables the pawn to afford to purchase items from the inventory when arisen back is heavy. Ja voinko me niinku periaatteessa myyä tollaista jotenkin romua? Saa nähdä, onko hurja varjori, kun ei ole vielä päässyt testaamaan. No annetaan sille tuo hafkeri, kun ei sillä nyt muutakaan oo, niin hän on nyt joku me Araakka. Welcome and well met. Don't think I've forgotten your discount now. I'll knock a few gold pieces off for you by. Any curious about this? Something small can be stored within the internal compartment. Well. Tämä on mun tommonen ostaa ihan vaan, koska en tiedä mikä se on. To save for the roads. The heavier might always a pleasure. Eikö nää nyt riahunut täällä? I've brought you a gift. Kyllä kaikki tuo jotenkin lahjoja koko aika. Welcome and well met. Tis good to be busy. Work begets to come again. Tuntuu, että tuon nyt ei halua oikein kertoa. Baarin pyr... Niin semmonen joo, kesti sen puttu for the last epoke. Se on. I've just recalled a little tidbit I heard from the locals. If you refer to changes in the military... Pelejä tulee kuule paljon. Kovalla vauhilla. Indeed. Oh! Ja tää on se. You're a welcome sight. Mut se on tietysti on hyvä, että on jotakin pelattavaa. But I have a small favor to ask of you. Would you be willing to lend me some gold? I swear you'll be repaid in full. A trinket in yon shop caught my eye. Alas, 'twould seem I do not have. I can certainly procure the gold late if you'd be kind enough to lend me the amount I. Yes? Is there all? Tässä on joku boksi. Anna mennä. Could you? You're a kind soul, pray. He seems a young man of decent character. I believe his promise to repay your kindness was a genuine one. Receive regums on some in a few days, nonne. Eli, se on nyt. Se on laitettu se juttu itämään. Eli mitä se antoi se likkasten meillä?
Se antoi meille jonkun tämmösen. Niin, että ne voi parannella itse. No joo. Sekin ihan kätevä. Ja nyt lähdetään maailmalle. Mä en jaksa täällä kaupungissa olla enää. Mä pääsin testaamaan miekkahaa. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. We could pick some now and use them when the need arises. Onko on tuollakin makkaravettä? Niin onko jokainen pieni lätäkkö? Totta niin. Makkaraveden täyteen. Ja onneksi eilen Sigtu muistatti, että mistä tuo on tuo hengästymisääni. Niin se Kareeni nyt lähti heti. Lähti vaan pöllimään kalat sieltä. Minä pöllin rahat. Näinhän se menee. Näinhän se menee. Täällä on joku ihan myyjäkin. Katsot siinä. Well met. This here's the sanctuary of tipplers and merrymakers alike. I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. 2 tonnia. Keep those orders coming. This fearsome world of ours is best met with stiff drinks. Ei kuule, on vara. On kuule kallista. Kallista juomaa. Kalliit on nesteet. Gazing upon the sea makes me feel rather strange. I imagine we would not escape a plunge into the water's depths. No tää on nyt se joku paikka, mihin mä pyörin. Arms, arms for the poor. Pray grant those less fortunate some salvation. Grace's hand. No on kyllä täällä ollut. Jos tää on Grace's hand, niin täältä voi varmaan ottaa vähän mitä haluaa. Kun mitään asiaa. Hero. Älä sitä kerro. Mä oon tuominut, et sano miten. Ui. Kuivatettu peruuna. Tätä mä oon aina halunnut. Tää on joku kummitus selvästi. Opening locked doors. There's some rules that can be in the right way, but can't be ordering them in here. Eli joskus ne on auki. Eli aukeeko se sitten ihan niinku itsestä? Jos mulla olisi avain. Niin se löytyisi kyllä niinku taskusta. Pois alta. Niin mihin se mennyt ollaan? No. Rotten Scrag of Peace. Tää on hyvä. Joo, ei nyt. Täällä varmaan. Pitää mennä tonne jonnekin. Mä mennään jonnekin tonne myöhemmin, niin tonne myöhemmin kai se voi nytkin tehdä, mutta Kifuud, no täällähän on kun nyt tänä mädääntynyt tää höskää, mutta mä tonne ei liian. Tos semmonen. Tonni, no tämän kerran. Hold on a moment, Sir Arisen. Perchance you would be willing to aid me with another matter. You see, one of the children we care for here at the Gracious Hand has gone missing. Mä pitän Tenavia lähteä etsimään. Malcolm in the Middle. I can't imagine he would have run away. This building's very old. It could be. Might I impose on you? Might I propose we seek out new information? Ei se nyt sitten siellä kellarissa ole. Ei, nää on mun. Tiedoksi vaan. Turhaa te niitä keräätte.
Voi tää nyt sitten olla täällä auki. Ei näköjään. Mitäs mä... Ei. Niin onko sillä sitten jotakin asiaa? Vai mitä tää raivoo täällä? Selvä. Katsotaan, joku huutaa tossa, että... Minä en tiedä, mihin ne Malcolm on. Malcolm? Nonne. All he's doing of late is picking through rubble. Don't know why he bothered. Ei jossakin rauniolla. We have found a material. Okei, tuo vähän. Different combinations of materials result in different creations. Tässä on itsekin vaihdettua tuon juoksu- ja käyttönapin, kun niitä saako olla säädettyä, niin... Taiskohan... Se pitäisi olla niin, että kun sä painat A:ta, niin se hyppää, mutta kun sä pidät pohjassa, niin se juoksee. Taikka sitten juoksu olisi vaan tatissa. Olisiko on sen vaihettu, mutta katsotaan piruttaa, voiko täällä... Säätää, kun täällä on kyllä. On jotenkin harvinaista, että... S2. Eli onko tässä niinku juoksu tuossa? Ja tuo sama juoksu. Minkä takia? Minkä takia sulla on kaksi juoksunäppäintä? Eikö yksi riitä? Ja tää on examine kautta dash. Set to examine only. Kato. Herttinen. Enpä olisi tajunnut. No nyt se. Ai että. Heti tuntuu paremmalta varmaan luotte, kun mies ei lähde juoksemaan 1100 eteenpäin. What to do? I have no mother or father to speak of, you see. So I wanted to get them a present to say thank you. And I thought a bunch of flowers would be just the thing. Jäätikin kerää kukkia näköjään. I can't seem to find any good ones. Do you think you could help me? All I need is a bunch of pretty. No. I'm sure you'll find the pretty. Tääs mä vaan annan sulle kyllä lihaa ja viet ne sinne. Mitä sattuu olemaan mukaan? Eihän tää nyt ollut Malcolmi. Mikä sun nimi oli? Hoi Arisen. Noi. Have you brought me a bunch of flowers? Bunch of flowers. Well, take your time. You know where to. Siis onko se niinku joku ihan tietty? Me jääkö mä nyt etsimään tänne tätä hemmetin Malcolmia? Että mä voin tulla aina myöhemmin. Mulla mennä läpsimään asioita ja Malcolmi ei varmaan saa läpsiä, niin... Ottaa ongelmia, mutta ehkä se ei oo kaukana. Niin, tää oli ihan liekessä minusta. Niinku sen kuuluukin olla. Mäkin ainutlaatuinen. Pitää vasten muistaa juosta tuolla tatilla. Tuo kyllä mennään johonkin, että olisiko se... Pääseekö tuonne jotenkin? Ykkösessä oli se harmillinen juttu, että joskus... Jos sä etenet liian pitkään... Niistä joku tehtävät menee epäonnistuneeksi ja sen semmoista, niin vähän tuntuu, että tää pitää ehkä nyt tehdä. Ja morjesta, Mango. Onko sillä väliä, missä on Malcolmi?
Kerrohan sinä jotakin, kissamies. Is it true you're the Arisen? Only, I seem to recall someone else boasting a bit. Just be sure you play your part. A fellow Drake or two. Jep, jep, jep. Mitäs bang? Tässä vaiheessa tuo lähtee kartalta tuo tehtävä, niin oletan, että se ehkä ei ole tuolla asti. Ei tämä kovin syvällä voi olla. Jossakin rubbleissa se on, niin... Ja sä oot. Malcolm's been really into exploring of late. Just the other day, he was going around telling anyone who'd listen about how he was an ox hair away from making some big discovery. Mm, mutta missä hän on? Mihin tää pieni talitintti on? Kato, tuossa on käärme tuossa teltan päällä. Just leave me. Selvä. Käskystä. Taas alkaa paino nousemaan. Ai. Tää on niinku oikee elämä. Pääsekö tuohon kiipeämään jotenkin? Tää ei tarvitse mennä kyykkyyn mitenkään. Joku reitti tuossa on. Yllätys, lyönti ei ollut ratkaisu. Oli aivan varma. Tää on sen verran. Sen verran tiukka kulma. Oho, sori he. Tässä mä heitän sut sinne. Ei yllä. No kartta näette, että tuolla on joku reitti, mutta... Anna mennä. Löydättekö te mitään? Pahan sinä. On meilläkin. Melkein, melkein. Oli vähän asioita työkaveri, että... Mitä nyt on työkaverit mennyt sitä kertomaan? Mennään sitten ympäri. No tohan se. Kyllä se aina työilmapiiri ja muutenkin työpaikka, niin kyllä se aina vaikuttaa yleiseen jaksamiseen. Tai niin kuin on siellä vaikutteita. Vaikka samaa työtä tekee, vaikka samoissa tai niin kuin eri paikoissa, niin on se silti. Täällä on monta tekijää. Tuntuu, että tämäkään nyt ei ole ihan se, mitä pitäisi tehdä, kun... Yllättävä, ei toiminut. Jaa, Malcolm on nyt. Hänet voidaan vaikka tehdä semmonen tyhjä hauta laittaa maahan ja Malcolmin nimi siihen. Hän on menetetty tapaus, ei tule löytymään. Hän ei uskalla Tenavalta kysyä. Onko sä Tenava? Olisiko se joku yöjuttu? Hmm.
Samassa vaiheessa on, että tarvetta työntekijälle. Joo. Niin, kai ei tarvi lisää työntekijöitä, tarvii vaan, että nykyiset työntekijät tekee enemmän tunteja. Onko se sitten näin? Malkkomi on menetetty tapaus. Niin se on se kukka. Mitä sä nyt haluat niissä? Mistä pitää joku kukaateri piiä sulla? Hän on tulossakin pihalla. Tehän nyt vaikka tuo sitten samalla kun lähdetään ulos. Tää on nyt Malkkomi jäädä tänne ja... Se on jossakin. Eikö se on yöllä jossakin täällä pyörimässä? Joo, tai juosta oikealla näppäimellä. En tiedä, onko se työpaikalle helpompaa vaan nostaa toisen tunteen kuin palkata uutta. En tiedä, onko se helpompi juttu heille. Vähemmän työntekijäongelmia. Mitä niistä nyt saattaakaan ikinä tulla? Niin. Mutta. Tietääkö firma, että tää toinen on burnoutissa? Onko se semmonen tiedetty ongelma? Ja niistä on kyllä aina hyvä puhua ja tuoda ne asiat. Ja... En ole sitten varma kuinka se menee, jos hänelle sanotaan, että joko se saa lisää tunteja, tai sitten hänelle vaan laitetaan tunteja, että kumpi se on ollut. Että onko sitten kysytty, että haluatko lisää tunteja, vai onko se vaan ollut, että hei, sulla nousee nyt tunnit. Mutta jos kannattaa aina neuvotella, varsinkin jos on tuommoinen tilanne, että on Ketä? Mikä juhlakonfetit? Ja missä oot? Onko mikä juhlakonfetit? Nyt en kyllä tiedä. Mä vähän sen käyn sääliksi, kun sä pääset siitä silloin piipeämään. Pena-emote ja konfetti. Onko se ihan bodissa? Nyt. En tiedä mikä on kyseessä, koska ei varmaan pitäisi... Oli tässä Twitchin sivulla. Ei mitään hajua. Ei mitään tietoa. Kai meillä on syytä juhlia. Ei hyvää konfettipäivää. Mut kannattaa. Enemmän kaverille tulee ongelmia siitä, jos se ei puhu. Pitkään, jos se joutuu nyt sitten työstämään enemmän tunteja ja millään jaksa, niin... Se on helpoin tapa on vaan puhua asiasta työnantajalla. Koska varmaan työnantajakin siitä loppujen lopuksi sitten on kiitollinen, että säästyy joltakin mahdollisilta ongelmilta.
En kyllä tiedä mitä ihme enaimoota ja konfettia. Kai joku... Kai joku syy juhlia on, mutta en kyllä tiedä mikä. Ei meillä mikään vuosipäivä ole, tai... Mutta ei sitä kellään muullakaan ole ollut. Ei oppe. Onneko ei pääse. Siellä on varmasti joku... Arku. Tämä on meidän kiipeilytaktiikka. En kyllä tiedä. Mutta se kala kuule, se menee vanhaksi siellä. Se menee siellä minun housuissa mädäksi. Lähdetään nyt jonnekin päin. Onko mulla muuten niitä, kun tuntuu, että hyvin monella on nykyään se katseluputki. Mutta onko mun kanavalla niitä? En ole ainakaan nähnyt, että kukaan olisi käyttänyt. Tuntuu, että niin monella kanavalla, mihin menen, niin on nykyään se katseluputki-juttu. Vai onko ne vaan sitten avannut sitä enemmälle ja ei ole, ei ole mulle tullut. Vai pitääkö ne jostakin aktivoida? No mistä sen saa auki? Mä en ole ainakaan mitään ohjeita ihan niin kuin löytänyt. Tai ainakaan mitään tullut, että huomio. Pitää olla otettu käyttöön. Yritin sitä katsella. Ainakin ensimmäistä oli semmoset, että se meni valikoiduille. Joo. Ottiko se jo sieltä? Sairas pois otti mulle plussaa. Niin. A fine place to harvest some ingredients. I say we collect as much as we can carry. Mut se on. Jos se häiritsee kattella vierestä, niin ei siellä oikein mitään muuta voi tehdä kuin vaan se, että sanoo henkilölle, että pitää sille asialle tehdä jotakin. Se menee jotenkin niin, että onko se niinku yhdestä viiteen se näyttää niinku jokaisen, mutta sitten se alkaa tulee vähemmän väliä, että se menee jokin 7 ja sitten menee 10 ja en voi ihan varma kuinka, mutta en mä tiedä meneekö se kanavalta pois ja tolleen, että sitä en kyllä usko, siellä ei sitten ole joku virhe. Ja mun tää kysyy niiltä, jolla se on, että onko ne tehnyt jotakin, että ne on saanut sen toimintaa, kun... Mä every master I've ever served has favored different tactics. One party I joined consisted only of ranged specialists. Now there's a thought. Niin tuntuu, että sen ei pitäisi vaatia mitään. En tiedä. Tässä mä nyt löysin tämä. Ai, että painoa lisää. Ja mä tiedän, menikö se ihan ensimmäisenä niin kuin partnereille ja sitten se niin kuin ihan randomisti taisi mennä vähän sinne suuntaan tänne. Niin tuntuu vaan, että nykyään on enemmän nähnyt muilla sitä ja tuntuu, että ei ole itsellä. Rottas. Tää kyllä varmaan tulee olemaan aika
Hemmeti hidastaa ja miekka, mutta... No, se on aina. Kai siinä vähän henkilöstä riippuu, että kuinka... Tai no, jos on muutenkin jotenkin ohjeistuksia, että mitenkä olla, niin... Kai se on vähän henkilöstä riippuen, mitenkä ne sitten ottaa informaation vastaan tai esittelee tuommoisia asioita. Mä nyt jäin tänne kuule varastelemaan kaikki harspudit ja kumppanit. Sitten. Hätä menee. No, täällä voi olla vaikka mitä. Tuommoinen vanha kala. Tai mädäntynyt kala. Kertaa kaksi. Sleep. Yeah, dried meat. Kyllä. Mistellään kaikki, niin saadaan kuule painoa pois. Mut loppujen lopuksi ihmiset on aina niinku vastuussa omasta tekemisestä, ettei sitä liikaa kannata vessailla toisten puolesta. Varsinkin jos on vähän semmonen, että ei välttä sitä apua halua. Niistä niin kannata sitten itse ressailla muiden asioita, kun varmasti löytyy omiakin asioita, mitä ressata. The day grows darker with our every step. Where we do not fall prey to enemies. Let my magic launch from the elemental boon. Kauhean vihaisia lepakoita. Tuo on kyllä aika laiska. Oho. Ai niin jo. Mut. Tää ei kumminkaan niin laiska ole kuin ykkösessä, niin se pitää muistaa. Tossa kyllä on aika kova lock-oni, että mulla kyllä seuraa aika hyvin. Me mennään nyt viemäriin sitten. Viemäriin, mä tahdon niin. Oliko iilimato? Täällä oikein vaan tahdon nähdä mitään, että on niin ankea paikka. Leapworm. Tänä kukkeli ainakin. We've found a hidden path. This sort of discovery really lifts the... Mä jäät otte vihollisia. Ja mulla ei oo lokkia. Ja en kyllä oo elementissäni täällä. Aivan liian pienet tilat minulla. We mustn't allow ourselves to become complacent. Ykkösessä se oli hemmeti hankalaa tällä väistellä juttuja tällä miekalla. Kattois tuo barke jopa tekisi jotakin. Joo. Ei oo väärin sano ei ja... Tässä justiin. Olla aina
Neuvottelu valmiina. Mä en yhtään katsonut, mitä tuolta tuli. Ei kai sieltä ainakaan mitään tärkeämpää vehjettä tullut. Mulla on vielä jotakin, ui rahaa. Mihinkäs mennä sitten mennä? Tääkö tästä ihan niinku lyö? Näköjään. Mä ajattelin, että tuo barke tekisi tempo, mutta ei. Tää on pimiäkin ehtinyt tulla. Tää on kyllä epäilyttävä vaatetus tuolla Dahlialla. Am I the first to notice we've all got different vocations? Our respective abilities are unique as well. Sanokaa muuten, jos peli jäänyt todella lujalla. I grant you fire's blade. Use it well. Mikäs liike meillä oli? On väärä näppäin. Se oli tuo. Se oli tuo. Onkohan tohon joku näppäinvalinta, että... Tässä lopettaisi tuon lataamisen, kun päästään tuosta nappulasta irti. Ei se varmaan, siihen varmaan ei löydy. Tää vasta tottu ottaa tuo pumperi pois. Niin se on vähän sitten kans tuo, että jos burnoutista menee saikulle, niin mä en tiedä, onko sekään ihan. Onko se laillinen syy antaa potkut? No ihan, minä en tiedä. Lähiaikoina eräs tuttu joutui tämmöisiin laittomien potkujen takia oikeustoimiin. Ja hän voitti. Ja se liittyi myös tämmöisiin saikkuasioihin. Nimeltä sanoma. Mutta. Enpä tiedä. En tiedä itse. En tiedä miten. Siksi olen niin tietämätön. Tuo on vähän hankala, että... Tuo pitää tuo bumperi päästää irti. Tuo vaatii totuttelua. This is quite the rare find. Perhaps fortune has deigned to aid us at last. Tästä aina vähän pitäisi pystyä kumminkin puhumaan jostain työpaikalla. Mikäs on tuo? Ajattelin, mikä täällä möykkää niin kovaa. Thank you.
Niin. Mutta jos myös esimies on yhtään tietoinen asiasta, niin varmaan ottaisi myös asian puheeksi tämän henkilön kanssa. Joo, no sekin kyllä aina vähän riippuu. En nyt tiedä, onko välttämättä esimies, mutta ainakin tämmöisiä ryhmänjohtajia kyllä löytyy, jotka on sitten vähän semmoisia veijareita. Ja useimmiten ainakin esimiehelle, niin se. I'll gather this. It might be of use. Tuo. Terve työntekijä on paras työntekijä. Tää niinku on liekipaukku jo niinku. Täällä pitäisi olla jotenkin hemmetin kukkia jossakin, mutta onko tää sitten niin, että pitää olla päiväsaikaa? Ellei se olisi tuossa vuorella, niinku se ehkä on. Olkohon. Mennähän tuonne. Ellei goblins. Tuossa ei ollut mitään erityistä, mutta tässä oli tämä. No. Jos se oikein ongelmaksi menee, niin oletan, että siellä alkaa olemaan myös näkyviä asioita. Niinku tyyli jotakin persoonamuutoksia, ihan kenties myös näkyviä asioita. Rafemma. Justiinsa niinku saikkua. Jos saikku alkaa paukkumaan paljon, niin kyllähän se näkyy. Taas me olemme lihava. Varsinkin se on semmoinen työ, että on asiakkaiden kanssa tekemisessä, niin voihan se näkyä ihan vaan niin kuin asiakkaillekin. Mikä sitten varmaan pahemmassa tapauksessa voi sitten näkyä ihan palautteena jossakin. No varmaan viimeistään sitten, jos asiakkaalta tulee sitten palautetta, että jonkinlainen ongelma, niin kyllä se varmaan viimeistään sitten menee johonkin päätyyn se palaute. Kondorin orvi. Ja lähti.
We ought to have finished off the first lot sooner. Varmasti oli minun salaamat. A flawless execution. Our combined might is beyond any foe. Mm. Ja tossakin ollaan lähiaikoina kans mietitty, ku Seinäruusolan tyyliin kerran viikossa mittaa niinku kuumetta ja tänään sitä justiin mietti, että onko se jotenkin stressilämpöä, kuumetta vai mikä juttu, että ku sitten mullakin kyllä on sama juttu aina välillä. Tänäänkin mittasin 37,1, mikä on enemmän kuin normaalisti. Ja mietin just, että mistähän voidaan johtua. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Mikä näitten tarina sitten on? Se vaan on. Ainoa tapa ratkaista tuo juttu on tällä henkilöllä, taikka sitten, että se informaatiota viedään niin kuin eteenpäin. Että ei se oikein mulla tavalla se ei ratkea. Eli sitten mennä sillä vanhalla tyylillä, että jos ei jaksa, niin koittaa vaan jaksaa menetelmällä. Itsellä ainakin masennus, kun tuli töissä, niin kyllä se oli saikkujen kautta esimiehen kanssa keskusteluun ja uudella saikulla. Silleen se meni minulla. Onko tämä meidän hyrrä vähän kuin muun? Eikö varmaan sinun? Mutta se on kyllä jännää tuo kassalla kassan myyjälle jotenkin vittuilu ja tommonen, niin mä en sitä ymmärrä. Ei tulisi mieleenkään itsellä alkaa avautumaan. Hyvin, hyvin outoa. Mihinkä sä kiipeät? Niin. Ainut mikä itsellä on, niin saatan sanoa niin kuin mielipiteeni firmasta, jos on joku juttu. Mutta voitaisiin sekin tehdä selväksi, että se on niin kuin, ei ole niin aspan vika. Aika harvoin sitäkin joutuu. Nikkes. Ota voi kombainata. Ja näin. Ei hemmätti teet. Oi. Vähän, että mä en tiedä kuinka mä koitan väistää lyöntiä, jos tulee tämmönen yllätystilanne. Onko se vaan sitten barke? Kai se on ehkä se. Tai sitten alkaa kiusallisesti hyppimään estäisi.
Heität Obedolla vaikka mit. No. Se on. Ei, en. Mut tietty maailmassa on paljonkin asioita, mitä en käsitä, niin... Tuokin on vaan semmonen yksi niistä asioista. Kuinka siellä... Saurja nyt nukkuu. Ja kato yläköydeltä. Täältä. On kyllä aika yläköydeltä. Mä annan nyt nukkua vaan. Eilen meni niin hyvin se yläköys, että henki lähti itseltä. Mitäs vieraita te ootte? Onko sä myyjä? Well met. Looking to make a purchase? Katsotaan. Ja, olen käynyt vähän niinku kaivamassa asioita. Tuntuu, että tässä pelissä on väärinpäin nämä rikkerit ja pumpperit. Mä haluaisin koko aika painaa niitä eri lailla. Ehkä se on vaan minä. Ja koko aika. It's an easy traveling out in the world, much obliged, sir. Not buying? I would fain eat. Pitääkö sitä olla kuule ekstra kiitollinen ensi kerralla, kun menee kassalle, että niin tulee balanssia maailmaan. Mä mietin, että joo, half full. Mietinkin. Tää kun jopenkin omaa täyttä. Kyllä se pärjää ilmankin, se näkö ei tarvi. Rahojakin heitellään. Kaikkea kanssa. Tos kämppi. Jos eikö siellä nukkuu? Lisko. Enkä mä tässä ne nähdä, vai oliko jossakin ihan muualla? Täällä. Mäkin näköjään aloittanut mun minua. Oh, se lähti. Oho. Jope vetää kyllä ilmasta noita. Tuo on ihan kiva. Näköjään tässä Y-hyökkäyksessä on semmoisia, että riippuen missä tilassa vihollinen on, niin se saattaa tehdä, tai se tekee jonkun erilaisen lopetuksen. Yksi on näköjään tommonen, jos ne on pystyssä, niin se heittää ne sitten pois tuolla miekalla. Se on joku goblin vai mikä siellä on? Goblinoidi. Lähteekö sekin? Se ei lähde. Täytyykö niillä sitten olla joku huojuva olo? Ehkä saa asioida normaalisti kaupan kanssa. No näin se. Näin se tuntuu olevan. Ja minäkään ole silleen aina niinku viitti hymyillä tai semmoista, kun mä en muutenkaan ikinä oikein hymyillä, niin sillä kyllä aina moikkaan ja näin päin pois. Normaali olen niin sanotusti. Niin normaali kun pystyy pena olemaan. No niin Jope, sä oot myyjä. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrill. Off we go then. Tästä ei. Kyllä vieläkin tuo meidän vehnäjauho. Niin, jälkeen se ottas niinku kuuluukin. Hieno. I've grown accustomed to traveling with these same. Joo, kyllä meillä on se hihnalla laita ne ostokset. Who's willing to share their blunders.
Ja tomman. Se kyllä tulee tehtyä. Ja jos siinä menee hetki, että kaikki tuotteet on laitettu toiseen päätyyn, niin kyllä mä muovipussikin aina avaan itselläni. Niin. Ensimmäinen päivä innokkaana, moikataan kaikkia, elämä hymyilee. Sitten onkin vaan, että seuraavaa tilalla. Ja uppoutumisääni tuolla. Meillä on vähän makkaravedellä syötävää. Tai kelvata. Eli minkä kautta me nyt päästään tuonne? Se näkyy tuo silta. Pitääkö me nyt tuolta käydä? Tää näköjään menee sinne, niin käydään hakemassa joku kukusinen kukka sieltä. Joku möykkää jossakin. Eikö oota? Tuu vielä korkeampana. Kukusinen kukka saa jäädä sinne. On ollut tärkeämpääkin tekemään. Tekemistä jopa. Vähän testailla noita. Onko vatski muuten vielä, jos on vielä kuulolla, niin... Onko käynyt jo peliostoilla? Se ei välittänyt siitä. Jättää väliin. Oi. Se on kyllä täysin sallittu. Kumminkin vielä taitaa Baldur's Gatekin olla kesken. Eikö niin joo se? Piti alkaa miettiä family sharing, mitäs mä jaan kirjastoni sukulaisen Vatskini kanssa? Mutta siellä on niin samaa peliä voinut pelata samaan aikaan. Mutta se pitää varmaan ottaa käyttöön se family sharingin nykyään, jos se pelejä voi pelata samaan aikaan, kunhan on eri peli. Niin. Näin mä ymmärsin sen uuden muutoksen siihen, niin täytyy varmaan ottaa taas käyttöön, jos tuo Shane Rose sen nyt haluaa. Mieskö Kira on niitä, jotka on avannut muipussa, koska vie enemmän aikaa. Onko se huono juttu aukasta omat pussit? Hehe. No, kaikki tulee minun kimppuun. Tuolla oli kyllä Kykloopen. Jossakin. Mitäs mulla on? Mulla on nuo skillit. Voitetaanpä käyttää niitä. Se on nyt maastunut tuonne metikkö. Joo. Se on ninja goblini. Elikäs. Mikäs tää nyt toimii? Kuinka nopeasti tää lähtee? Ainakin huti meni tuo. Jopekin lyö hienosti huti. Look out, Arisen! We're under attack!
Kauhia tuuli taas täällä. Eikö siellä kumminkin, eikö kassalla joku näppäin, mistä ne yleensä kans painaa sen, ettei ne aina lue sen bussin viivakoodia? Näin mä ainakin sen niinku ymmärtänyt, että... Tota niin... Siinä on tota niin joku nappula, mitä siellä painetaan, että muovipussi. Siltä se on ainakin niinku näyttänyt. Mitäs hiiliä tonne annetaan, se on melkein kuollut. Pärjään niillä. On vähän hankala tuo. Vaatii kyllä totuttelua tuon skillien käyttö. Vaan kun mulla menee aina niin, mulla ei kauaa mene saada se muovipussi auki ja sitten tiedä, että joillakin se on niinku menee 5 minuuttia saada yksi pussi auki, niin voin ajatella, että oli joillakin palvelussa. Pitäisikö mun vaihtaa nää 2 näppäintä? Jos mä vaihan ne, niin mä menen sitten solmuun heti. Niin. Tuntuu, että molemmat on väärä vaihtoehto tässä tilanteessa. Se tulee tuolleen ulos, jos se vaan näpäyttää. Tää on. On hidas vehi. En tiedä, tonne menee. Pray, allow me to open your chest. I would prefer not to have to fight so soon. But at least I know I am up to the challenge. Mun tota niin pussin avaamistaktiikka on vaan laittaa 2 sormea siihen ja aukasta se. Ihan sama missä kohdassa. Let my magic grant you an elemental boon. Mä tiedän, onko mulla sitten niin karheet sormenpäät, että ne tarttuu kiinni, mutta... En ole kyllä itse tarvinnut ikinä mitään taktiikkaa, mutta... En mä oon kyllä huomannut, että joillakin kyllä on paljon vaikeuksia saada ne auki. Niin voisin varmaan... Mä voisin avata vaan pusseja siellä. Se olisi niin kuin minun homma. Tässä ollaan niinku Amerikassa, että on se pussittaja siellä. Huomenta Lasse. Tää päivää ehkä. Eihän nyt Lasse näin myöhään enää nukuu. I suppose there can be no harm in bringing this along. We'll find a use for it, I'm sure. Jos mä hyppään ja huikasen. Ainakin osuu. Ei tietenkään. No niin, Jope kävi päällä. Jopen pitäisi kuulemma varastella asioita, kun se tuolleen käy niitten päällä. Kun on varaskissa. Jope kärsii.
On täällä vielä joku. Tuntuu, että joku möykkää johonakin. Mundane campingit, en mä tuota varmaan tarvi. On niin hemmetin painava. Kyllä mulle kelpaisi tuo 247 S-marketin homma, että jossakin yöhommiin pääsis ainakin. Ei, ei kelvannut kun hain. Hakivat jotakin. Varmaan paremman näköistä työntekijää. Tuli naamaraja vastaan. Vähän niinku yöhommaan yritti siellä mennä. Se on harmi, kun mullakaan tällä hetkellä ei taida olla Steamissa yhtään kaveri, joka tätä peliä pelaisi, niin en voi heidän pavneja ottaa mukaan. En mä hammi. Täällä on näköjään joku käynyt jo ryöväämässä tämän. Mut se oli kyllä outoa, kun tässä pelissä ei tällä hetkellä taida pystyä aloittamaan uutta peliä. Mikä on hämmentävää. Ja mä en tiedä, onko joku käynyt poistamassa manuaalisesti sen tallennuksen. Ja sitten joku Denuvo on laittanut johonkin bänneihin, kun siellä on muokattu tiedostoja tai joku tämmöinen. En tiedä, kuinka todellinen juttu tämä on, mutta tommonen asia tuli vasta ohi mennä. Se on hyvin outo, jos ei voi uutta peliä aloittaa. Varsinkin tässä on tehtäviä, mitkä voi jäädä tekemättä, jos sä edistät, niin kuin etenet liikaa. Ja täällä on näkynyt. Se lähti niin kuin ihan omalle reitille. Entäs ne seksikkäät vanhemmat miehet? Eikö meillä ole paikkaa ruokakaupoissa? Vai ollaanko me siellä lihatiskillä vaan? Sekä on se meidän paikka. Siellä on ne harmaantuneet vanhat ukkelit. Täällä joku jutustelee. Ai. Mä vähän noita heiluttelen. Fairish tonne. Would that we might always be so in step, eh? Ding. Onko tää nyt? Eikö sielläkö te riehotte? Opettakaa nyt sen riehuminen ja tuokaa nyt tänne. Tänne riehumaan ennemmin. Minulla ei ole paljon näille antamista. Ainakin jäi. Yksi muuten, mikä tietyllä tapaa mulle tulee tästä pelistä mieleen. Niinku graafisesti. Ei nyt ehkä niinku grafiikan taso. Mut vähän tuo niinku ulkonäkö. Varsinkin tuo salama-efekti ja sen ääni. Niin mulle tulee tuo Dragon Age, se Inquisitor vai mikä sen nimi oli, niin mä tulee se vähän mieleen. Tuo salama-efekti tuntuu niin samalta. Hän on mies. I am attentive and loyal.
and prefer to remain by your side. In battle, I shall follow your lead and prioritize support. Vähän menee. Oota, tää on nopeampi reitti lähteä menee. Niin. Niitus deletus, kyllä. Ui, älä nyt deleto ittees. Ja kyllä sitä tuntuu, että useimmiten varmaan on. Näiden kassalla töissä. Ja tossakin lähikaupassa taitaa niinku muutama olla pukkeli, mutta kyllä siellä enimmäkseen on nainen aina töissä. Se yksi ukkeli ainakin taisi olla aika uusi työntekijä. Ainakin tuntui siltä, että ei ole kovin monta kertaa tainnut olla kassalla töissä. Mutta en alannut möykkäämään ja riehumaan. Minä kärsivällisesti odotin. Ilman ihmeempää älytystä. Ja päivää siktu. Might I recommend we venture inside before Bannis find us? Jopella on vähän samanlainen ääni kuin minulla, kun sekin ajoilla aina välillä. Myrtti! Myrtti! Tämä. I grant you fire blaze. Use it well. Kamerakulma vähän ongelma tällä vehkeellä. Oh, lipsaadan itek. Täällä on vielä joku rumpu. Ongarumpu. Sanakaan muuten, jos äänet on huonolla tasolla, että joku asia kuuluu huonosti. Oh. Juurikin näin. Oho, vähän yli. Just hyvät. Onko se hengis vielä? Oho, vähän huti. Sinne mään. Won't hit us against our fellows, but that does not make cutting them down easier to bear. It is no great shock to me. Vaasan minimanissa kyllä oli tota niin. En mä muista, että siellä oli iäkkäitä miehiä kassalla. Ainakin semmosia. Mut joo, kassatätejä on kyllä tässä lähimaastossa. Niin oli kyllä minimaanissakin Vaasassa. Ja kai se vähän aina riippuu. Ehkä mä en tiedä, hakeeko sitten ukkelit ylipäätänsä vähän muihin hommiin ja justiinsa johonkin painottaa siihen johonkin hyllyttämiseen tai tämmöiseen. En tietää muu kuin nämä kaupan alan hakijat. Mut se on mun mielestä vieläkin harmi, että niinku vartijat joutuu kassalla olemaan yöllä. Ellei ne sitten itse sitä nauti. Tiedäpä siitä. Mun mielestä on vähän ehkä. En itse haluaisi olla vartijana kaupassa ja samalla tehdä kassahommia. On varmaan heivaan. Ja annan sen vaikka olla. Viimeksi häippäs, kun se oli jollakin.
Tai vaikka se, että... No harm in picking a few. En minä tiedä, mitä minä olen sanomassa. Ja White Couple. Noni. Ja Dahlian mestari nähnyt moista. Kaikkea uutta täällä löytääkin Penan kanssa. Stilettos. Iron Shield. Mutta. Väärä näppäin. Stiletto. Tarviiko? Eihän jopee tuommoisia tarvi täällä kuin Signs of Valorit. En tiedä, pitääkö joku käytöstapa vartija olla sitten. Oletan, että vartijalle useimmiten ollaan ehkä sitten mukavemmin, jos hän on kassalla. Tai kuinka usein vartijalle aletaan möykkäämään kassalla. Jos nyt vaikka on täyshenkilöstä kyse, eikä jostakin nuoresta tenavasta. One never can have too many of these. What say we pelt one for the next foe? Nuorilla tenavilla voi olla aina se fight auktoriteetti menetelmä mietelmä päässä niin. Ja kuinka usein vartijalla aletaan möykkäämään? Vartijapossa ei saa olla kassalla tosin. Kyllä ainakin mä oon nähnyt. Ihan niinku en mä tiedä, mitä niiden paidassa lukee, mutta ainakin... Mä en tiedä, lukeeko siinä varsinaisesti vartija, mutta jonkinlainen turvallisuustyöntekijä vai mikä ne onkaan. Niin jotakin niillä lukee, niin kyllä mä oon ainakin nähnyt. En mä tiedä, lukeeko niillä sitten joku Securitas vai mikäli. Normikamppeet, millä ne muutenkin... pyörii. Pää ensi kerran lukea tarkemmin, että mitä siellä lukee. No riippuu nyt vähän, mikä on varsinaisesti vartijahaalari. Joku mustat kamppeet, niillä on, en tiedä onko ne haalarit, mutta... Perus. Perusvehkeet, mikä niillä on muutenkin aina. Onko se joku Securitas, mikä lienne? Ei ole niin paljon kiinnittänyt huomiota, että muistaisi täysin Minkä näköinen se on? Mustat kamppeet. Joo, en mä oikein kattellut vartijan vehkeitä niin tarkasti, että... Ei niistä muistikuvat. Semmonen vaatetus päällä, että äkkiä tietää, että tää jätkä vartioi. Kato. Jope hoitaa. Niin. Toppas ei tykkää, kun on vartijan kamppeet päällä. Kato. You claw, Ben. Nyt hissukseen, minä tulen. Oletko valmis? No, bossin sisäisiä asioita voi aina kommentoida. Tai säännön. Oho. Sääntöjen rajoilla menevät asiat voi aina kommentoida. Jos mä kiipeän. Minkälaiset lyönnet tässä on? Ja missä mä meen täällä? Mä tuon tommonen. Mä tuon tommonen. One more push ought to bring it down. Fight fast and true, and our quality.
moment of indecision we spill out of you. Mä en tiedä mikä varsinaisesti on tota niin pushi ja shove. Onko se vaan niinku hyppääminen ja kiinni pitääminen? Ja muutama möykkö. Anuriin! Ja? Tuo tekee kyllä aika reippaasti damagea. Ja vähän uppercuttia. Mä en tiedä, haluanko mä tavallaan vähentää... Mikä täällä mökkää? Joku lintu. Peränä kun tuulee. Mitäs soppas? Meidän iki-ihana soppas. Mut niin, täällä tuulee niin perhanasti koko aika, en tiedä haluaisiko melkein pois tuon efekti. Se on ehkä vähän liikaakin välillä. Kauhean byräkkä. Sit minä syön kuule marjoja niin berhanasti. Kohta. Pestiin koiraa. Jaha. Peseydyitkö itse samalla? Ei todellakaan. On. Se on se. Niin Peno ei jäänyt muistiko vaan vehkes. Ei oo. No vaan ne tietyt vehket, jotka jää muistia, niitä kannetaan niinku pitkänä ja mielikuvissa. Hyppäsinkö mä kiinni siihen? Vai mä muuten vaan sen selässä? Oota. Mä parannan. Mun ehkä ei tarvis täältä sitä tehdä, mutta mä oon jotenkin niin tottunut tohon. Mä nyt tiedä... Kuuluuko mun... Kai mä pystyn tässä oleen näin. Ainakin erilaisia animaatioita tuossa tulee. Samat movimauntteja. Se vaan osa minun elämääni. Mitäs koppa tietää? Ja oikein, missä mä täällä oon? Haara välissä ollaan. Se on ihan ok. Pääseekö teki hyppylyömistä tohon selkää? Ai. Pelasko koppailee hunttia? Mitenkäs meni?
Hyvä huomio. Meidän kimppuun hyökkää. Tämä on totta. Nyt tuli tulla pimiää. Jaha. Älä oo tuommoinen. Moment binding attacks, oota. Pikaiset tutoriaalit. Kuuteen tähteen, no niin. Kova. You can expend some of this Ragnar free your sale of. Joo. Täältä hemmetin kummituksiakin. Nyt on kuule ihmisiä välissä. Nyt täällä kun hemmetin luuraa, aika hyviä. Se on kaksukkeli kuolleena. Laita me vielä lisän liistä, mä sekä nekään pikä hengenä pikon tein. Joo. Pureesta lintua. Nyt menee kyllä aika paljon HP-välineitä. Ehkä meidän vaan hyvä tota noin, josta pakoo. Ehkä tää on se merkki. Jope kantaa Dahlia vielä mukana, mutta ehkä me vaan kyllä lähdetään menee. Nämä kummitukset ei pahemmin välitä minusta. Mä ei pahemmin välitä tästä minua. Tuleeko luurango takaisin, jos tota niin... Pääkalut ei hajua. Tuntuu, että on melkein pakko lähteä kohta pakoon, koska... Näitä on vähän liikaa ehkä. Tuntuu, että tuo lintukin on ehkä vähän semmonen vaikeampi tapaus, niin... Tää on tietenkin pieniä goblineitakin pyörin jaloissa. Sanokaa taas, jos äänet on huonot, kun nyt on vähän enempi ääntä, niin sanokaa, jos ei kuule mitään. Ja nää on hemmetin vaikeita nämä kummitukset, kun ei niihin tahdo kuule osua. Ja kun osuu, niin se ei oikein tee mitään. Laitaa vaatii jotakin taian tynkää. No niin, sitten on taas linnun vuoro. Ai. Mä uskon, että tää lintu ehkä pitäis jättää vähän sen niinku... Oota. Jos mä teen näin. Kuinka näitä käytetään? On niinku silence ja healing ja jäätä. No ne nyt ei meitä auta. Ei mistä niitä käytetä.
sillä vielä 3 palkkia HP:tä, niin... Meidän niinku damage ei vaan oo kovin hyvää. Tuo sentään tekee jotakin, mutta sekin vaatii kyllä aika... Emme ihan 2-levusia olla, mutta... Nyt ainakin kaatuilee. Mutta jos täälläkin tulee joku suuttumisvaihe, niin... Voi olla hankalaa. Kiva, keksisikö sitä vielä jotakin. Ai. Hiilit vaan vielä kuluu aika paljon. Ei mulle on niin kovalla, mutta se on vaan justiinsa, että kuinka te kuulette. Niin. Jos te kuulette minun huutelut täällä ja peliäni kuuluu hyvin, niin se on täydellinen. Jope on kyllä MVP. Jope ei pelkää puskeja. Ai. Minun HP:t vaan alkaa olla niin hemmetin alhaiset, että henki saattaa kohta lähteä. Jope on nupissa kiinni koko ajan. Jope hoitaa homma. Oota. Onko mulla täällä jotakin? No parantaa asioita. Täällä et... Tuo ei anna mitään. Mulla on niitä jotenkin strength-juttuja, mutta ne on kaikki nyt... Tietenkin laitettu pois. Täällä on kuin tommonen. Usable even by those incapable of magic. Kuinka tämä sitten toimii? Ai, loppuu tommonen hyppiminen. Jos mä menen tähän, sitten. Voinko tän käyttöön? Testissä tänään, Juse. Oota, mulla on kirja. Semmonen. Ootas. Veikkaa, että Jopellakin vähän... Healingit vähissä, niin... Annetaan sille kaikki nuo. Staminaa. Nuokin vaikka. Eipä tää tästä vielä jää, mutta on tää aika hyvä maa. Kunhan se ei lähde lentoon. Ui. Look out,
Aina hyvä huomio, että meidän kimpussa ollaan. Mä oon sattunut huomaamaan. Nyt onko siellä joku ummetus taas meidän kimpussa? Joku magi? Kauhea kuule väsymyspäivä. Ette nyt päästä sitä poikissa. Joo, siinä on Jope. Jope hoidetaan kohta ylös. Vaikka nyt. Tuntuu, että mun olisi pitänyt kuolla jo pari kertaa, mutta en ole kuollut. Vähän se ota takapakkia tästä tilanteesta. Onko tuo niinku tuo juttuja? Olen hämmentynyt kaikesta elämässä. Noniin, ekalla. Ei edes ongelmia. Ei Jopekaan oo täällä kuolleena maassa. Blood and thunder. Näinhän se on. Näinhän se on. Kiitos Sigdu. Sitten voitaisko levennä vähän makoilemaan tuohon viereen. Tää oli prosessi, tää oli operaatio. Veikkaan, että ehkä vähän ylitti meidän levelinkin, mutta... Joo. Mulla on paljon jäänyt tuota hiiliä, mutta... Tähän on käyttöä varten. Lähetään kuule lepäämään, se on sopivasti kämppi vieressä. Jotakin ruokaa vielä. Täydellinen reissu. Different combinations of materials result in different creations. Jostakin boulderista nää kovasti puhuu, että jos me yhdessä työnnetään, niin se lähtee menemään, mutta... En tiedä mistä boulderista puhuttu, mutta me kuulemme kämpitään. Tai taktisesti pidetään kulmaa. Mitenköhän tuo? Jopeille pitäisi pystyä myyä asioita tai joku ihme juttu, mutta... Tuntuu, että ei se nyt vielä kumminkaan ole ihan semmoinen. Not like a feast to get you ready for bed. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat. Adventuring is toilsome. Eipä sillä oikein mitään. Tuullakaan ei oo sitä. En oo varma. Ah, täydet HP:t. Jope on vaan tommoni ammattilainen. Jope aika lailla hoiti homman kotiin. Tämäkö nyt on se teidän kivi, mistä olette koko yö huutanut täällä? Täällä nyt kun leikitään nyt teidän kivillä, kun te niin näitä haluaisitte. Tää oli niinku teidän juttu. No auttakaa sitten. Tiedättekö te mitä auttaa? Oho. Pray, seize this at once, Arisen. Thanks. I shall not fail you. Ei, se anna periksi. Yritetään me väärinpäin. Lähtisikö nyt? Nonni.
Onko se joku sauria, niin mikä jää alle? Niin. Ei tarvitse olla. Oho, räjähtikin vielä. Räjähtävä kivi. Ammattilainen asialla. Freshly rested as we are. Mikä? This battle ought to be in our favor. Ne goblinit. Let's do that vim go to waste. Melke. No niin, mihinkä meni? Wait right there. Tässä varmaan vaihtaa nämä mun pavnikki. Nää on ollut aika pitkään mukana. Enää koko oppa pelata hunttia koko viikon lopuun. Huntti ei lopu koskaan. Aika hyvä. Jospa toinen osuisi. On pahaa, kun ne liikkuu ja ei oo kyllä... Ei oo lupaa kyllä myönnetty tuommoseen. Joku, mikähän tuossa olisi minun tarkoitus tehdä, kun... No vähän niinku puuttuu semmoset... Muuta kuin tuo parke. Sekö se on? Mutta kun ei nekään oikein välitä siitä. Ehkä se vaatii vähän jotakin talenttia tai leveliä. Mulla on ihan perus ykköstason jutut tällä kahden käden miekkaveijarilla. Ekaa kertaa viety se maailmalla. Piti lähteä luuttimaan. Tää perhana 2 tuntia on pelannut tätä. 2 tuntia taisteluihin kyklopi ja potkan kanssa. We mustn't allow ourselves to become complacent. It is rather high. It might be beyond our reach. Kuinka tämä on mahdollista? A fine place to harvest some ingredients. We could pick some now and use them when the need arises. Ihan täytyy ottaa kohta joku jaloottelu. Ja, Jope meni istumaan sinne. Vehnä ja hokesi ottalla. Enan jauhokäsi. No taisteleva kissamies. On kuollut. Ja se ei tuo lokkinut meidän vihollinen voi olla. Jaa, tommonen menu. Kyllä tää barke ei... Toimi siihen. Eksytään sitä tänne suuntaan. Tuntuu ainakin, että nuo Jopen räjähtävät tekee ainakin jotakin knockbackia tai jotakin semmoista huojumisefektiä. Oi oi. Ei se kyllä tota niin paljon ollut pystyssä tuo lintu. Nyt se alkaa heti aukomaan päätä, että kaikki romukko lähtee mukaan.
Totta kai. Even my own master has obtained an article so rare. Niin kuin mestari on löytänyt edes hopeaa. Ei ole edes hävinnyt hopeaa. Ja missä mä oon? Ehkä mä menen... No, mennään nyt täältä. Kiinnostaa nää, mitä täällä on. Saurion. Hyvin mädäntyneen näköisiä saurianeja. Miksi olette tämmöisiä mädäntyneiden näköisiä? Näitäkin eri. Ykkösessä sana ilmoitti jotakin, että on oppinut joku kaksi tähteä jossakin vihulaisessa, mutta nyt se ei enää ilmoita, niin... No sense letting the enemy gain the upper hand. Ei sitä tiedä, että onko tää jotenkin erityisvihollisia, mutta ainakin niinku myrkyllisen näköisiä nää näyttä sanoilla. Ainakin semmosia, että... ikävät oltavat. Corona Island. RC:t. 300 rallykaaria. Jos täällä ei ole mitään salaisuutta, niin... pienesti pettynyt. Minkin vaivaa nähnyt, että kävin aivan turhaa pienen ympyrän. Täällä tulee taas mun kilvikonna äänet. Rahlia jumissa. Voitapa hannu. Tekoäly kyllä vähän tahtoo jäädä jumiin paikkoihin, mutta kai se sieltä jossakin välissä pyörähtää alamäkiä tulee tänne. Tätä on muuten turvatallennus, kun en ole varmaan hetkeen laittanut. Tuossakin meinas olleen hengenlähtö lähellä. Tuntuu, että mun olisi kyllä pitänyt kuolla aika monta kertaa tuossa. Ja en mä nyt oo käyttänyt niitä pakestonejakaan, niin... jaha, jaha. Entä täällä joku rypäle suojelija? Onko tää nyt mikä? Kivimies? Onko ne minun rypäleet? Meillä ei ole dahalia täällä, eikä tollakaan paljon HP:t. Hanuriin, mä kaipaan niin. No, minä läpsin tätä. Tämä on minun elämääni. Kuinka paljon tää tekee sitten? Vähän se enemmän. Sitä ei varmaan kannata oikein läpsiä muualla. Siellä kun ollaan paniikissa, että HP-välineet on loppu. Eihän se oo kuule tärkeetä hommaa. Well,
Valitut lapset ovat vihdoinkin saapuneet. Oh, siinä vähän jökkäs näköjään. Jännä. Mut hei, Kartos. Porista päivää. Kiitoksia raidista. Niin mä ajattelin, mikä mitalle toko ne tämä ukkelin mitallit. Tuo mut ei tajua enää olla päällä. Turhaan mennä sitä hakkaan. Mut hei. Murista karvonoppa pyysi jääkäri. Mitenkäs meni omat? Jotka siinä Dragon's Dogma on ollut pelailemassa kanssa. Oota, mä tuun tämän kautta. Savuttaa jotakin. Hyvää päivää. Joo, tosiaan aika hyvää lauantaita myös. Sehän on viikonloppu. Taas lähtee kilpikonna äänet. Ja Bolsalle myös se myrkytymispäivä. Äskeen tuli joku, en mä tiedä oliko se raidin vika, mutta vähän jähmetti peli. Justiinsa kun raidi tuli, niin en tiedä oliko pelin vika vai oliko oliko mistä kyse. Siinä oli varmaan ensimmäinen performanssiongelma enimmäkseen. Oho. Sehän ei oikein asiasta innostunut. Hei! Näköjään minua tarvitaan muualla, niin... Koittakaa niin joku lyö sitä kättä. Jope lähtee hoitoon. Ja Kartsas, kiitos seuraamisesta myös. Aina vähän turvaton olo, kun ei oikein mitään millä väistää, niin... Täytyy vaan ottaa naama edellä. Ympäräinti juoksen aika paljon, joo. Tää vähän yritti itse päästä sinne pääkaupunkiin. Et sitten pääsee pörräämään maailmalla. Aina vähän se hemmetin kaupunki, niin siellä mennään kyllä aikaa. Ykkösessä se oli sama, että kun sä menit sinne kaupunkiin, niin sit siellä on niitä vähän semmosia viipadaapa juttuja, niin... Haluu vaan mennä maailmalle perisemään. Joo, eilen pelasin 7 tuntia. Ja tänään nyt on yllättäväkkiä mennyt tuo 2 tuntia. Niin, kyllä niinku on, peli on maistunut. On kyllä tykännyt. Joo, pääkaupungissa kyllä huomaa, että siellä ne FPS:t vähän toimii eri lailla. Huomatta vähän raskaampi alueen, mutta kyllä se niinku heiluu tuo FPS, mutta niinku 20-30. Tämä nytkin on 114, mutta kyllä se 80 käy jossakin taistelussa ja ei mitään semmoisia älyttömyyksiä. Äsken oli ensimmäinen kerta, kun aika lailla niinku jääty ihan sekunniksi pariksi. Niin... En tiedä. Oliko siinä raidi sopivasti syypää vai... Oliko sitä sopivasti semmoinen tilanne, että vähän se jämähti. Tai ainakaan mikään katkaisu tai pätkäsy, niin... Deep Dwood. Ihan hienoa työtä, Sigdu. Ootellaankin vaikka FPS-tilanteessa ollenkaan. Joo. Silleen ihan okosti ainakin pyörinyt, mutta tietty itsellä nyt on kans uusi tietokone käytössä, niin luuliski, että peli toimii. Ainakin voisi vahvasti toivoa, että... Ei olisi kauheasti jotakin jökkimisiä.
Vanhalla koneella ei varmaan olisi pyörinyt. Veikka, että sillä ei kyllä olisiko. Siinä oli muutenkin aika huono prosessori. Tai alkoi näyttää ikäänsä. Ja tää on kuulemma aika prosessoriraskas kans, varsinkin MPC:n kanssa. Niin. Olis kyllä jökkinyt. Verrys tonne jo. Mutta on kyllä itse tykännyt. Tätti entrance tuo cavern. Meillä ei vaan kuule hiiliä oikein yhtään, kun viime yönä tuli vedetty aika paljon. Aika paljon. Vihreitä nesteitä. This seems a decent spot for a campsite. Better to rest while we're here. Joo. Oli tavallaan yllättävää, että oli niinku ressa henkinellä. Mä en välitä näistä uudista Resident Evilista, niin mä en ole niitä pelannut. Mullakaan ei taida olla Resident Evil henkinen kokemusta. Kyllä jossakin pelissä oo se kannus. Well fond of picking things up, aren't you? En ole ihan varma, mitkä kaikki käyttää sitä. Tosiaan myös, jos on uusia paikalla. Minähän olen Pena. Useimmiten mä oon arkisin paikalla. Normaalisti mä riimuttelen arkisin aamu 10:stä eteenpäin, mutta mä vähän ajattelin, että viikonloppuna kiinnostaa tätä pelata, niin tulee vähän nyt riimoteltua viikonloppunakin. Yläköysi. Oota, ei vielä. Nyt yläköysi. On kuollut jo. Surullista. Ja tänään muuten ihan sitä eilen ehti just saada tämän varjori auki, niin tänään on se testissä ekaa kertaa. Tässä päästään varmaan levuuttamaan vähän noita juttuja. En ole koskaan ollut täällä, missä sä tykkäät. No soppaksesta mä tykkään. Soppas on elämäni valo ja pimeys samaan aikaan. Milloinka soppas livettää? Soppaksen piti kuulemma livettää viikonloppuna. Niin on Monster Hunteri. Saa nähdä, millainen on uusi Monster Hunteri. Mut sehän on vasta joku ensi vuosi, eikö ookki? On kuollut. Siinä ei ole vielä kovin nopeeta. Joo. Meidän ensimmäinen peli silloin, kun isä aikoinaan toi PlayStation 1 taloon, niin ensimmäiset pelit oli Resident Evil 1 ja Loaded. En muista, oliko kolmatta, mutta Ressa 1 ja Loaded oli pelit, mikä isä oli hankkinut jostakin. Niin. Sieltä asti on kyllä tykännyt Ressasta, mutta on vieläkin vahvasti sitä mieltä, että Ressan alamäki alkoi nelosesta. Jokainen keskustelu päätyy Ressa neloseen. Siitä, että kuinka huono se on. Se on vaan aina näin. Nelonen oli se alku. Nelonen jo aloitti sen alamäen. Ressa 2 remake on hyvä. Ja tietty 1. Ressa 4 olisi varmaan parempi, jos se olisi vaan eri nimellä. Mä mielellään haluaisin niitä vanhoja Ressan tyylisiä pelejä. Joo, tämä justiinsa. Ei se tunnu Resident Evililta. Vähän kehitty suuntaan, mikä ei ole omaan mieleen, mutta kyllähän siitä suurempi yleisö sitten tykkäsi.
mutta vähän liikaa muuttu itsellä. Mutta joo, kyllä mä Jaffe on tykännyt. Täällä on joku kauhia kiire, kauheat painit. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Jep. Rahalia nyt siellä hiljaa. Protect the shipment! Steal yourself! Cut the fiends down! Don't let them touch the shipment! Täällä on joku tilanne käynnissä. Tässä melkein joku liike pitäisi saada, millä pääsisi vähän itsekin nopeammin liikkumaan, mutta ehkä tällä ei oo. Ehkä tää on vaan aika on tää nopsempi kuin ykkösessä, mutta on tää vieläkin aika kankeeta ja kahenkeen. Mut Ressa nelonen on, se on vaan. Ei se itselle tunnu ainakaan Resident Evililta. Kiinnostais pelata se nelosen remake, että onko se mimmonen. Kolmosen remake on ainakin aivan kauhea. Varsinkin kun alkuperäistä pelannut, niin tuntuu, että se on vaan mitä suurempi pettymys. Bandiittos. I was sure we were to meet an early end. Fortunate we are that you should find us when you did. No niin. Ai että, kiitosta maksuksi. Tätä me haetaan. Joo, se vähän kiinnostaa. Mut niin. Niin. Kyllä mä niitä zombeja aina haluaisin. Mä en oikein ikinä tykännyt Resident Evilin niistä parasite jutuista. Hyönteislonkeroita, niin ei oikein. Ei oo omaa juttu. Oho, tuota ei kyllä haluta mukaan. Ja mä tykkäsin siitä vanhasta fiiliksestä, että vaikka se on vähän semmoista, mutta usein on joku eläin ja se on nyt pahiseläin. Mun mielestä oli vaan. Kyllä mun yksi lemppari viholliset on varmaan Ressa kolmosesta sammakkohunterit. Kyllä mä niissä tykkään. Mun mielestä ne oli niin kuin hyvää evoluutio huntereille. Olis kämppi. Mut siinä Jaffekin näki nyt taistelua. Olis ollut Jaffe aikaisemmin paikalla, kun painittiin kuule laittoman pitkään yhden linnun kanssa. Onkos teillä jotenkin rehuja? Kyllä mä kumminkin ymmärrän sen viehätyksen Ressa nelosessa. Onhan se varsinkin ajallensa niin aikamoinen. Resident Evil pelinä niin en kyllä voi. En voi pisteitä antaa. Villake mua vähän kiinnostaa pelata, mutta Seiska. Mä kerran sen asensin, meinasin käynnistä, laitoinkin sitten uninstalliin. Joo, sitä Jappe vaan sanoin, että nyt näitä taisteluja. Aiemmin oli aika paljonkin taisteluihin linnun kanssa. Ja mä meinasin viime Halloweeni aikana pelata Seiskan, mutta Ei vaan lähtenyt. Ei kiinnostanut pelata. Oli vaan heti semmoinen olo, että en mä jaksa.
Ja morjesta Toni, jos en nyt sanonut jo. Jossakin täällä oli se luola. Tätähän mä menin alas. Otettiin miestä. Niin, täällä otettiin ainakin mittaa siitä, että kuinka paljon on healing potioneita mukaan. Koska kaikki tuli kulutettu. Villake on kans vähän semmonen, että jos nyt haluaa vältellä spoilereita. Mä oon nähnyt, että se on pelattu Villake. Mutta se alkaa ihan hyvin. Mut sit siellä lopussa on taas semmoista toimintaa, että miettii vaan, että mikä meni vikaa. Mitä ne nyt meni taas tekemään. Niillä aina vähän lähtee se toiminta niin kuin lapasesta. Mut joo, kiitos Lurkista, Kartsasi, ja kiitos tosiaan myös raidista ja seuraamisesta ja kaikesta ja Resident Evil -faniudesta. Kiitos kaikesta. Sunset draws near. Ja yökin tulee. Mä en kyllä varmaan halua yötä viettää taas täällä, kun viime yö oli kyllä aikamoinen. Siellä tulee taas nuo kilpikonnien hengähdysäänet. Sigtu tietää, mistä puhutaan. Sigtu sen sieltä keksi, mikä se oli se ääni. Mut sitä mä mietin eilen aika pitkäänkin, että mikä tuo ääni on, miksi se on niin tuttu jostakin. Sehän oli ne aneskelevat kilpikonnat. Tää on varmaan nautinto. Hyvältä se ainakin näyttää, vaikka vähän on kuulemma mädäntynyt. Ei sitä kuule päältä päin näin. I'm all for swapping stories, but perhaps another night. Hetikö tuli nälkä. Good sleep is the key to a good adventure. Koppako ei meinaa hankkia Dragon's Dogmaa. Might you consider lightening your pack, master? Heti nää huutelee taas, että ei saisi kaikkia kantaa. Niin. Mitä se oli 52 euroa, kun humplessa minulle, niin. Onhan se aika paljon. No tästä nyt varmaan saa vähän ilon tunteja irti. Hyvät roolipelit on vähän semmosia, että ne kyllä yleensä, jos nyt miettii sitä tuntihinta juttua, niin yleensä roolipelit ne antaa niitä tunteja. Mut sitten jos on Ubisoftin roolipeli, niin sitten pitää olla vähän, että siellä ne tunnit saattaa olla semmosia, että sä teet vähän hyvin toistuvia turhia asioita. Kato, aurinko tuli esille. Katsellaan, kuinka tää peli sitten hoitaa sen, että mimmosilta tunnit tuntuu. Tää varmaan kyllä siirtää näitä minun näitä juttuja ainakin tuonne. Tää
parempi sitten olla niin, että ei juokse pakoon minun tavaroittelinkaan. It's our first time here. Be vigilant. We do not yet know what to expect. Best we don't work ourselves into a dither. After all, there might be naught to find. No, vähän tuo ongelma, että mä haluan painaa A:ta siihen, että ukkeli juoksee. Joku zombi. Varoituslyönti. Tai ihan kätevä, että tää Jope, kun se on tiifi, niin se varastelee noita Veikton sardeja. Tuntuu aika kätevältä. Niin kuin Kartsakin sanoi, niin mekin on thiefiä. Rangerissa siirtynyt thiefiin, niin thiefi kyllä näyttää ihan hauskalta. Ja varsinkin ihan Pavninakin tuntuu ihan mukavalta. Se on. Jope on kato toiminnan kissamies. Jotenkin ansoja. Alkaa täällä tulemaan nuolia seinästä. Luolastot on ehkä vähän liian tiukkoja. Varsinkin tämmöselle suuremmalle, vähän liiankin suurelle ukkelille. Että täällä on iso mies, jaksaa kantaa tavaraa. Mutta huolassa tulee ongelmia. Kamerakulma on vähän sinne sun tänne. Tää tuo mukaan. Jopekin on pieni, mutta on ylävartalo on reenattu viimeisen päällä. Miss Skeletoni. Oppipahan Jope olemaan. Miten tuo sen vetojuttu ihan hauska. Vaikka sä aina ottaa ilmasta tyyliin, niin jatka mä lennätä jonnekin. Esittelee taitojensa. Siellä on porukkaa. Oho. Aika ollaan hidas. Se on tavallaan yllättävää, että ne on tehnyt näistä suht pieniä näistä luolista, kun nämä oli kyllä isompia ykkösessä. Sulla on niin kuin enemmän kameratilaa. Tuntuu, että on tässä vähän tehnyt pienempiä. Ja selvä. Onko se pääkallo siellä vielä elossa? Näköjään. Se on vähän buginen skeletoni. Ja fistpumppia. Tärkeitä asioita. Voitais kyllä hivuttaa tuo kaupunkia päin ja vähän päivittää näitä minun niin sanottuja taitoja. Tuolla on joku toinenkin luola vielä, onko siellä on se yksi luola juttu, mihinkä ei pääse, niin heillä on joku. Kipin kapin ylös.
Nyt tämä ei niinku kuollut koko aika, kun mun mielestä tämä oli tässä jo, kun mä tulin tänne. Eikö? Hiiliä mä kyllä tarvi, ja mä en sitä välttäisi varmaan halua ostaa, kun raha on tiukkaa tavaraa. Sanakö mä tarvin tuota vihreitä. Ja. Sekin on kyllä kiva, se ihan perus fighteri, niin saa nähdä kumpaa aukkoon tyytyy. Kumpaa tulee käytettyä. Look there. I espy another statue. Why don't we go take a look? Täällä on ihan kivat ne kilpijutut. Blokkiparryjuttakin vaikuttaa ihan. Mies, mies se sinä olet. Let my magic grant you an elemental boon. Enemmän lootit. Ja rahalia lähtee melkein. Se oli minun lisä tuohon taisteluun. It is a fair reward. We cannot complain. We cannot expect gleaming treasures around every corner. Mä kuulen, joka puolella pitäisi olla arkkuja täynnä kaikkea kivaa. Tähän näette tarinasta. Edes Jon Patley, there's only one way to find out. Niin se mennään sinne ylös ja siellä on se kuggeli. One can see far to the distance from here. Perhaps we might take a moment to savor the scene. Right you are. Täällähän tämä on uitettu torvi. Onkohan nämä ennakkoon määrätty, että tuleeko täältä semmonen palikkaukkeli vai onko tää semmonen kivi? Voisi kuvitella, että tää on semmonen ukkeli. If your pack grows over full, simply ask me to sell off your surplus items. I'll have the gold for you in a trice. Siellä on kuule. Jaa, tai ku Capcominko oma. En mä varmaan halua mitään Capcomin juttuja käyttää. Tämä tehdään Capcomilaisille. Mulle näin teillä. Sinne, Ressanelosesta. Postoni teille. No nyt. Kyllä varmaan heivaan nämä minun pavnit, jotain kyllä uudet sitten tilalla. Mutta ei Capcomia. Tästä enemmän pelaajien omia käyttää, niin saavat sitten olla innoissaan, että joku on niitä käyttänyt. On sekin vaan nähdä, kun minunkin ukkelia käytetään. Niin. Niin onnistunut keikka. No sekin lähti. Täällä on kyllä aika laajat lyönnit välillä. Ja heti ollaan minun luutilla siellä. Jumala muuta.
Niin, että on kyllä aika lopussa. Mä veikkaan, että tuokin lintu niin oli ehkä vähän meidän tason yläpuolella. Ei varmaan olisi ihan semmonen ensimmäinen vihu. Kyllä oli semmonen työstövoitto. Varmaan vielä yksi syy, minkä takia sekin saatiin, niin oli Jopen ansiota. I imagine we would not escape a plunge into the water's depths. Pitäisikö Kareni heittää järveä kattoo kuinka käy? Tuosta alkaa verta. I never would have expected to find a cave in a place like this. Might I recommend we venture inside before bandits find us? Onko tää liian normaalia syvää? No, kun Sauri nyt kyllä siellä ui. Oh, siellä lähti. Jopeella huku. Siellä on Jope makkaravettä. Jope hei. Älä oo tuommonen. Meinaa heittää minut tonne järveen yläfemman avulla. Eli Jope nyt päätti, että hän lähtee uimaan. Tää on vähän, tää on vaarallinen paikka. Ai siinä on vihu. Rahaliekin lähti uimaan. Kuinkahan nyt käy sitten kaikille tavaroille, mitä niillä on? Selvästi tää ei ole turvallinen paikka pavneille. Kamera yrittää olla niin sinemaattinen, ettei välillä niinku huomaa, mitä sitä tapahtuu. Elikkäs. Se on tietyllä tapaa harmi, että tuo vesi on tommosta, jos Pavneille käy näin. Että. Ja kuinka käy minun luutin? Onko se nyt menetettyä tavaraa? Minun kalliit tavarat. Tuntuu, että mä pienesti vähän tykännyt lisätä tota, niin kuin vettä tonne vähän sinne sun tänne. Niin. Vähän niin kuin koko aika vaara. Mikä pöksyt? Paremmat pöksyt. Entäs sitten? Entäs minun omat hyppytaidot? Jos mä tallennan ja hipahdan tuonne järveen, niin tuunko mä tähän takaisin? Ei toi kyllä turvalliselta näytä, mutta 3 tonnin takia. Karen pysyisi siellä omalla puolella. Tässä on vaan vähän, tässä ei ole kyllä samanlaista.
Ai että. Ihan kuin olisi ammattilainen. Ja nyt varmaan mitä suuremmalla syyllä, niin olisi hyvä päästä takaisin kylillä. Tässä on kyllä vielä joku... Kato perhana. Oi jumala. Eli paras tavara. Ei ole parempaa. Tuolla on kyllä jotakin hattivatteja, että... Onko se on se suunta, mistä pitäisi mennä. Ja pääseekö tuonne kiipeämään? Pärjätäänkö me Karenin kaa kahdestaan? We have found a material. I grant you roaring flame. Kiinnostaa vähän testata tuota räppijuttua, mutta... Se ei tee sitä animaatiota, jos se ei pääse. Tai se ei saa kiinni sitä, niin... En mä tiedä, se on muutenkaan oikein pahin, tai niinku suurempaa animaatiota. Ykkösessä se aina heilutteli... käsiänsä, kun yritti ottaa kiinni. Siellä oli muuten joku sormus. Boosts defense. Olemme HP:tä vai defense? Olisiko HP? Oleellisempi. Tai defense. En minä tiedä. Sanon yhtä, teen toista. Näin sen kuuluu olla. Tää aina jännityksen yllä. Siellä. Mihinä? If they mean us harm, we can but defend ourselves. Right you are. Kauhia meteli kuuluu, mutta ei näy vihu. Pumppassa jousi. Pumppu asetta siellä takana. Jäi. Ja nyt olisi kuollut joku toinenkin. Tai sitten on vaan hyvin kantautuva ääni. Ja kai tämä periaatteessa voisi olla ainakin pelata, jos heittää vaan oman pavoni aina mereen. Eikä sitä käy sitä... hakemassa, että jos haluu sen soolokokemuksen. Jos mulla olisi jousi, niin saisinko mä tuon avattua? Mulla on tietty tämmönen. Siitä sä et mahu. Kyllä se mukaan siitäkään mä oon. Ei se mahu. Ei ole mitään pienempää. Joo. Let my magics grant you an elemental boon. Niin se ei tuostakaan tee sitä liikettä. Sitä jatkoliikettä. Varmaan katsoa uudestaan, että mitkä siellä on ne merkinnät. Maassa oli ainakin yksi, mutta sitten on se yksi toinenkin. Avaa kuule ovi, niin mä tuun sinne. Onko hyvä? Kyllä mä oon vaara jo tykännyt. Kyllä mä oon tykännyt. Tänään nyt ekaa kertaa käyttää tätä kahden käden ukkelia, mutta... Kyllä mä niinku oon viihtynyt, että
Kiemenne aika. Joo, oon mä ykköstä pelannut. Konsolilla pelasin peruspelin läpi ja vähän sitä lisäosaa. Mutta sitä lisäosaa mä en koskaan pelannut läpi. Joo, täällä on. Ei ole minun Karen. Minun Pavnini hyppäsi järveen ja kuoli sinne. Ja pitäisi käydä hakemassa tilalle tuolta, mutta muutamia ongelmia. Ehkä jotakin ongelmia pelissä. Mun mielestä ehkä painoraja on liian vähän. Ja tai tuo inventoripaino kikkailu on ainakin mulla vähän semmonen, että tahtoo tulla välillä vähän tielle. Ja sitten Pavnien tekoäly veden kanssa ehkä kaipaisi vähän tota niin. Skarppausta. Joo, kyllä ainakin voin varjo suositella. Ja jos hankit, niin pitää varmaan katsoa, ottaako sitten Pavnin käyttöön. Jos sattuu lähiaikana aloittelemaan. Mut joo, ne se vähän tuo, kun siellä on vieläkin sitä makkaravettä, niin henki lähtee varsin kevyesti välillä, niin äsken ainakin tuli vastaan se ongelma, että vesi on paha, vesi on paha. Mutta joo, ymmärrän täysin. Suosittelen kyllä peliä. Ja justiinsa mitä tietämättömämpi, niin sehän parempaa se aina on. Onko mulla mitään, mitä mä pystyn heittämään? Ei mulla taida olla. Mä en tämmösiä osaa käyttää. Tää on niinku mysteeri mulle, että jousi ja nuoli. Juu, kiitoksia Lurkesta. Eikös täältä tullut ukkeli ulos, niin tähän pitäisi olla auki. Noniin. Ja ehkä kamerakulmat. Ja tässä on enemmän ongelmia kameran kanssa kuin tota niin ykkösessä. Mut tuntuu, että tässä on paljon lähempänä tämä kamera. Jos mä sinut heitän tuohon oveen, niin aukeeko se? Ei. Olis voinut. Eikö tuolta pääse katoa varmaan yläkautta? Mun mielestä tää oli kans suunnitelma. Ja tuolta kato varmaan pääsee. Ehkä. Sitten taas yläköydeltä. From the top rope. An astounding discovery. Indeed. Good on you for being so observant. Hyvä, että yksi Pavni kehuu mua täällä. Sentään yksi palikka jäi minua kihuumaan. Ettei tota niin, ilman kehyä tarvi kuljeskella. Hello, ostakissa minne. Oikein hyvää lauantaita. Mä vähän kyllä harmittaa, jos minun kamat meni sinne järveen myös. On pieni harmi. Sille käy sitä varmaan. Ei mahan mitään. Samoin kiitoksia. Lauantai on mennyt ihan hyvin tähän asti ainakin. Pitää kyllä mitata tuo lämpö uudestaan jossakin välissä, että kun taas on jotenkin. Tässä on jotenkin korkealla vähän, niin jo kattoo. Ihan PC:llä, herra Hyde. Ihan PC.
Steam-versio, josta on sattu jossakin muuallakin olemaan. Voikohan sudet olla meille ongelma, kun meitä on vaan kaksi? Kassuja kissoja. Se on se. Posiolaisten luonto, niin se on erilainen. Karen nyt oli tiellä. Onneksi hän ei välitä. Hän ottaa osumat vastaan. Minä tahdon kyllä nyt kaupunkiin. That was well thought. I see you travel without your loyal pawn. You will need. Ai niin. Jopa heitti itsensä pienen lätäkköön, niin tää se hakee kaupungista kun asti. Se voi olla. Tasahteellä minun kilppari äänet. On ne kaksikielisiä kyllä. Myyjä. Well met. Looking to make a... Niin se on tää sama. Sama myyjä. Jep, jep. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeeper... Oot. Joo. Tätä tietää vasemmalla. Kuljaan sitä lihaa. Tämä on vaan vähän nihkeetä, kun meitä on vaan tosiaan minä. Ja Kareni vaan ottaa paton. Helmet tonne Bobissa meidän kääpytänä huutaa sitä. Ja, Lafemma. Sentään yksi jäi minua kihumaan. Tuolle täyteen ladattu. Hyvä äpen. Kiitos. Pyykit on haettava. Ai et. Onko kaukanakin? Hei, tsemppiä matka. Äkkiä kotia, kunnes tulee pimiä. Tuo lintu nyt voi kyllä lähteä jonkin aivan muualle. Mä oon yhden tapa... tapahtunut ja se riitti mulle. Tell is, Vermund was once the Beastrin kingdom. No niin hyvä. Hiesi lähtee pakoon. Tää on varmaan menen tonne kylälle, ota minun pavnit ja kumppanit. Mä levuutan tää ukkeli. Vähän se on. Joo, on tullut zombeja yöllä. Ja tänä yöllä ei ole tullut, mutta luurankoja on ja se zombeja on kyllä löytynyt. Ja kyllä veikkaan, että tuolla yölläkin on. Eikään tuolla yölläkin ole tota niin. Zombeja. Mihin täällä on useful information? Vai tämä? Jep, jep. Ryöllä on nyt tullut gummituksia ja luurankoja ja sitten ei varmaan mitään muuta semmoista yöllistä. Tai sä ettei kilpikonna äänet. Ja voit ostaa turvatallennus. Täällä on jotakin juttuja ainakin.
Toivottavasti Jope tulee tavarat taskussa takaisin. Meidän kissamies. Siellähän se on. Pehnäkäsi ottaisi. On siellä ainakin painut siellä vielä. Interested in my wares? Muuta varmaan ookka. Many thanks. Mikäs se oli tuo? Joku Dahlia vai mikä sen nimi oli? Ei tässä kyllä äkkiseltään näy. Mä mietin vaan, mitenköhän se menee sen inventori, että kiinnostaa kattoa. Kirottaen kattoa, että siellä se on. Hail Arisen. Tis plain you've been training diligently in my absence. Chief Seeker's token. An unexpected reunion. No hävyttömät vaatteet. Mua kiinnostaa vaan katsoa, että onko siinä vielä. Ei siinä aikaa paino oo. Menikö hänestä jonnekin vai? Mut joo. Pidetään semmonen hetken paussi. Mä käyn jalottelemassa ja mittaan piruttaen tuon minun kuume ja katon mitä se näyttää. Ja sen semmoista, niin ihan joku parisen minuuttia, kolmisen minuuttia, jotakin semmoista. Lapien takaisin. Sieluni vaatii sitä täällä vietetyn ajan jälkeen.
No niin, tää oli taas mennyt pieneen ikkunaan. Ainakin näkyy taas. Onko täällä sitten joku muuttunut? Ei. En minkä takia tekee tuot. A troubling rumor has reached my ears, and he thinks I ought to share it. It is said there is an illness spores can contract beyond the rift. Kyllä niinku unspeakable harm. Mitä ne huutelee täällä? As it progresses, the pawn gradually loses all self-control. 37.1 se näytti. Niin. That sounds most unpleasant. I do hope to remain free of it. Minkä takia, kun se niinku vähän lämmöltä tuntuu. Siis mihinkä tää nyt lähti mua viemään? Niin joo, vähän niinku lämpöä tuntuisi olevan. En tiedä mihinkä tuo lähti. En jaksa tunnesti mennä. On vähän semmonen niinku lämpöinen olo, että... Että se voi olla, että jos aurinko paistaa tuo ikkunaan, niin alkaa tulemaan jo vähän sitä lämmön fiilistä tänne huoneeseen, mutta... Et sen takia, kun oli semmonen hikiolo, niin mittas kuumeen, niin... 37.1 näytti aikaisemmin ja näyttää samaa vieläkin, että... Tiepä tuut. On se juttu. Joo. On sitä ollut, mutta niin on myös tuolla toisella. Seinäruusallakin on paljon, on mitannut 3-7 hyvin paljon, niin kuin päivän aikana. En niin kuin tiedä, mikä on juttu. Tämä. Joo, no vaan hyvin tietysti outo. Tuntuu, että on hyvin paljon lähiaikana mitään on niinku 3-7. En tiedä. En tiedä mikä on juttu. Se on tuommoinen liike. Boring elunge. Jaha. Running target through with the blade, resing and steps. Kannattaa hauskalta. Mitäs muuta täällä on? Tuollainen hyppyjuttu. Ja se on sekunnin kyrin of some debilitations. Joo. Knoll breaker. Joo. Hän en oikein tiedä mikä siinä on, että molemmat vähän väliä näyttää, että on jotakin ihme pientä lämpöä. Sitä on ollut jo ainakin niin kuin pidemmänkin aikaa, että mysteeri. Nyt on tuonne ajoitusjuttu. Otetaan se. When using Mighty Sweep. Joo, otetaan sekin. Lähden tehdä perusliikkeitä. On niin se target attack when attack by hostile target, vaikka.
Increase maximum health. Joo. Improve ability push and pull targets when grappling hold. En mä en ole ihan sata varma kuinka tuo toimii, mutta otetaan kiinni. Elikkäs. Tää lunge, me halutaan varmaan tää. Näyttää hauskalta. Vaikka tuohon. Consumes less stamina. Ei se muuten tee mitään ihmeellistä. Ladder launching mä varmaan haluaisin. Se on ihan hauska. Savage Lash, tää on varmaan. Onko tää pakollinen? Riippuu vähän mitä muita juttuja tässä on. Tuo on kyllä aika semmonen oleellinen, jos se nyt on tässäkin. Tässä muut. Tuota en. Ehkä Knoll Breakeri. Eikö niin Ladder Lounge? Joo, otetaan se. Se ei päivity. Rending Sweep on varmaan semmonen ihan kiva AOE, niin otetaan se. Oliko täällä muuta? Näin mulla on, nuo mulla on. Sitten voidaan vähän tyrsäillä. Niin tuo lunge vaikka, en tiedä. Käytänkö pitkään, mutta otetaan nyt. Sitten mä varmaan, en mä varmaan tuota. Tää katto, tämä nyt toistaiseksi ota tuota. Knoll Breakeria. Ja mitäs täällä on? On tuo spinninki. Tää otetaan ainakin. Tää on räjähteitä pitää antaa. On tuo. Mock screen. Put and run. En tiedä kuinka tekoäly osaa tuota käyttää, niin ehkä me ei sitä oteta. Kaipa tuo voi. Niin, no, mutta täällä on kaikki otettu. Otetaan tuo sinne. Otetaan vaikka tuo. Liekkihyökkäys. Ei ainakin nuo tehty. Häntä ei tarvita enää. Tallennus. Tää nuo pavnit voi vaihtaa. Se on vähän tuo. Oho. Nyt takaisin töihin sieltä. Ja sitten, Mennään sitten eri paikkaan. Tää tehdäänkö nyt niin, että vaihdetaan nää pavnit. Pitäis nyt inventori tyhjätä, mutta tuo hemmetin työntekijä juoksi pako. Työntekijä lähti juoksemaan. Welcome to Pure Quality, if you need, if you want to survive.
Onko täällä samat? Suottapiol. Pääskö meidän eka? Olisiko se nyt töissä jo? Tää varo, ettei taklaa vahingossa, kun... Any ideas as to how we might reach it? Tota niin. Vahinkoja sattuu, mutta nyt se on tulossa takaisin töihin. Good evening, sir. I trust you fared all right on the roads despite the hour. Mitäs me nyt halutaan? Ainakin nää heivata. Nuoki. Käytetään. Tavoista tavallaan pitää. Tota mä etin sen linnunkaan, mutta ei löytynyt. Niin. Se voisi olla ihan kätevä. Täältä kaikki. On yksi, jees. Kain on vaan jotakin myyntitavaroita. Kain on heitä jemmaan näitä tavaroita, jos niitä nyt haluaa käyttää. Jos on joku ulkonäön takia vaikka. Tämä peli on suureksi osaksi ulkonäköä. No mä voisin meillä kantaa itselleni, mutta en mä ehkä niitä tarvi niin montaa kantaa. Nuo melkein vois myyä, kun aseita mä en tarvi ylimääräisiä. Joo, täällä on kahdet kitit. Niin sen takia se on niin hemmetin painava. Mut mitähän nyt kävi tän kamppeilla? Tää kuoli aiemmin tää Dahlia. Mitähän niille tavaroille tapahtuu? Onko ne menetetty? No niin, hyviä apekseja. Onko hyviä apekseja ja... No niin, hyviä... Hyviä lauantain hetkiä vielä, kun niitä on. Siinä kun meidän niinku... Meidän kombainit sitten voikin myyä loput. Ding-ba-ding-ba-ding. Welcome to Bjorn. And quality is what you need. Ainakin myyä jotakin pois. Jope on taas jumissa jossakin, niin hän ei myy mitään. Kaikki nämä, mitkä menee pilalle, niin myyän pois. Nuo. Minä se meidän kissaeläinen menee? Kissamies Jope. Welcome to and quality is what you need if you. Tuolta myyn tuo. Tuota ei myy. Kaeppa näillä mennään. So... mitäs mä voin? Pöksyt ainakin päivitetään, kun ne on tuoreet. Chopperhorn. Mistähän moinen, mutta vaikka. Jos yhtään henki pysyy vähän paremmin hallinnassa, niin hyvä. Niin, ei ole tässä pelissä, se onkin pettymys. Mä niin innolla odotin, että sieltä tulee
The masterworks all, you can't go wrong. Ei tullut. Ehkä vielä jostakin. Ehkä vielä jostakin. Joku pieni kylä löytyy, missä se on vielä eläkepäivillä. Kyllä mä oon tykännyt. Minä oon kyllä tykännyt. Ei taida myyä mitään. Niin. The goblin's lair. I hope you can reclaim aught from the fiends. It would bring me peace of mind to know some. Onko se keppi siis täällä goblinin leirissäkin vielä? Joo, kiitoksia lurkista. Lurkista patu. Yksi sekunti. How might I be of service? No, pavnit pitäisi vaihtaa. Mulla ei ole kyllä mitään annettavaa niille, mutta... I am attentive and loyal, and prefer to remain... Dismiss. Justiinsa möin kaiken romun, niin... Kauheet. Peukkua, peukkua. Oot ainut, mikä ei... Oot ainut, joka ei pudonnut järveen, niin... Peukut siitä. Sitten... Sä et ollut pitkään edes mukana, ja sä putosit järveen, ei mitään. On se raak. Niin sitten me varmaan halutaan... Mikäs leveli me ollaan? Vähän niinku pelkkiä makeja. Onko täällä joku... Sörsereri? Ei ole ystävä pavneja. Mikä tässä meidän pavnin tuntee? Onko sorcererilla kans parannus? En mä kyllä, ei niitten tarvii mun tehtävistä tietää mitään. Mitä teillä on? You can count on me to fly to your aid in your hour of need, master. On skills. Eli tuolla ei ole ainakaan parannusta. Voiko se joku anodine vai mikä hemmetti sen nimi on? Onko se sitten niin, että sorcerilla ei ehkä oo sitä? Mä en muista, oliko sorcerilla ykkösessäkään. High Levin, eihän se oo se. Ei, se on salamia. No. Hävä smiley. Hävä. Zornado. Onko teillä tornado? Mä veikkaan, että näillä ei ole parannusta. Tämä on Dragon's Dogma 2. Capcomin roolipeliä. Tästä tommonen normitaikuri. Tavallaan sitten mä en tiedä myöskään tarvitse tuota hiiliä, kun tuntuu, että se sitä ei kovin kaukaa voi laittaa. Onni. Onko täällä yksi, joka ei ole naispuolinen hahmo? On siellä Jorgen, mutta se on kyllä aika naisen näköinen. On täällä kuule kaksi miestä. Oikein näyttävää ukkelilta. Se on vähän hyvin naispainotteinen valinta on. Tää näyttää. Mulla on vähän erillinen ääni kuin aattelin.
Kishamish, Kishamish. Tää niinku parantaa niinku ukkeni. Olen minä tykännyt. Minä olen tykännyt pelistä. Eli täällä on niinku... Tällä ei ole sitä toista hiiliä, mutta onkohan tää sitten parempi hiili? Mä en tiedä, onko se toinen ehkä vähän semmonen, että tulkaa kuplaan parantamaan meilinkiä, niin... Onko tuo vaste etevämpi? I know precisely when a curative is needed. Tälläkään ei oo sitä. Eikö niin, se on koreskillin näköjään. Jaa. Olis tänny heti sanonut. Hän on etten ihan väärästä paikasta sitä. Ota sitten jonkun sorcerilta sama koreskilli. On kyllä, on itte tykännyt. Tis a pleasure to meet you. Ei ainakaan näytä tuolla oleva. Twill be a joy to serve one so gallant. Ehkä sitä ei oo. I pray my efforts aid your cause. Joo, sitä varmaan on. Mennään sitä Magella. Mage. Jope. Penan jauhokäsi otsassa. Noni. Nytkö faalaatti? Onko kumminkin menty faalaattia pelaamaan? Että... Ei ole tota niin, motivaatio lähtenyt. Alastor, sinä olet erittäin metallisen näköinen taikuri. Mikä armorit sulla oikein päällä? Täällä on jää. Mutta ei sillä väliä. Näyttää, että sulla on kamppeet päällä. Nyt tulla. Tuntuu, että sulla on vähän liikaa piiltävää tavaraa päällä, mutta ei kai siinä. Sitten, onko se sitten Archer? Archerin poikane. Permanet sallankin, no niin. Nämä on ihan hauskoja nuo permadeht jutut. Jos ne ei lopu silleen... niin johonkin... bugiin tai johonkin tämmöseen. Mikä ei ole niin omassa hallinnassa. On semmoinen mieli, että tää fantastista on ennenkin näkynyt. Mä oon aina miettinyt, että se nimi on fantastista. Se on fantasista. Se olisi kissamies. Tää on kissamies. Barkea. Pinni. Tää niinku tekee AOE:ta aika paljon. En mä tiedä, mitä nää jousiukkalle tekee ylipäätös. Kai ne ammuskelee. Sinä oot. Täällä joku, joka on enemmän kuin 6.
kymppitason archery. Tuntuu, että kuutonen on vähän niin kuin se juttu tällä tasolla. Sinä sitten olet kuutonen. Entäs sitten? Ja sinä oot. Sinäkin varmaan kuusi. Sinäkin oot kuutonen. Torrenttia. Aika samat. Tuu mukaan. Let us work together to on... Tehän näin. Niin on meidän. Olla mainio ryhmä. Antimeta eli täys miesryhmä. Täällä on vaan, kun lähdetään äijien kanssa vähän tuolle maailmalle. Onko mulla... Päppano on kunnossa nuo inventorit. Hey, good evening. I trust you fared all right on the roads despite the... No, varmaan 2 kuukauden tauko. Kivaa, että oli kivaa. Näinhän se on. Se on aina kivaa, että on kivaa. Tällä Lockwoodilla taitaa olla sama ääni kuin Jopella. Jopea on käytetty maailmalla. Eikö se ole vieläkään saanut kykloppia tapettua? Lukolliset ovet jäi. Jättä. Kiitos. Ravnessi antoi kuule mädäntyneen lihan palaa. I'll wager my horizons are broader than ever. Shall we hunt a few monsters to start the day off? On meillä kaikilla melkein samaa ääni näyttely. Niin, onhan siinä. Bunch of flowers. Niin tää oli se tehtävä. Se oudossa paikassa. Ding, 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 ding. Ai on meidän Jopeallo. Melkein hyödyllinen. Tämä lukitut ovet tuotti ongelmia. Hän on vielä varas. Se voi jäädä tietty painamaan mieltä. Welcome to Bjorn, and quality is what you need if you... Myönnä tuo. Ai että, yksi kolikko. Kiitokset tästä. Tästä suuremmoista lahjasta. Oot, onko se jotenkin asiaa? Ai, got some coin to spare your humble story. Joo, puntti. Siinäkö se oli? Onko se lisää rahaa? Totta kai. Ei se nyt etene. Joo, kyllähän se on. Se on ihan... Striima kun striimaa menetelmä on kyllä ihan toimiva. Koska aina ei ole fiilistä striimutella, ja voi tulla semmoista fiilistä, että... Tänään ehkä ei jaksa striimata, mutta sitten on kumminkin... Se aikataulu ja siellä saattaa olla joku yksi ihminen, joka odottelee, että oi, kohta se menee liveen, minä olen odottanut. Ja voi sekin sitten vähän harmittaa, jos onkin sitten niin, että joo, ei tänään ei tulekaan striimiä, niin ei ainakaan tuommoisia tarvitse miettiä, jos ei ole aikataulua. Tässä on rehuja. They're the most beautiful flowers I've ever seen. Pöllinen joltakin, joka nukkui meidän kanssa samassa hotellissa vai mikäli onkaan. Say, would you mind terribly if I asked you another favor? See, one of my friends taught me a magic spell. It's supposed to let you meet whomever you like. All you have to do is find a silver stone. Put it under your pillow and say the magic words. Silver stone. But there's the problem. I've been looking all over for... Mulla on silveriä, kelpaako se? I can't find one anywhere. Niin, onko ihan englanniksi riimutellut? Find a silver stone and bring it to me, Arisen. For true.
And I'll be waiting. Onko tämä nyt ihan sitten semmoinen silver-ooroja näköjään? Oh, I can't find a silver stone anywhere. They're hard to find, aren't they? Ei ole kuule vaikea löytää, kun on vaan täällä laatikossa. Täällä jossakin. Ai että. No täällä kyllä vähän freimit putoilee täällä. Innissä. Täällä on meidän ark. Soon forget the fatigue of a long journey when treated. Eikö withdraw yksi silver ore. The foremost hospitality, much obliged. Enempää ei anneta. Onhan se. Tuommoinen katselu. Katselijakunta on aika pieni. Se on vähän kuinka sen ottaa. Täällä on tämmönen. Oh, just look how it shines. Thank you ever so much. Say, aren't you curious who I want to meet? Well, I'll tell you. My mother and father. I don't even know what they look like, you know. Not to say I'm unhappy at the gracious hand, of course. But I'd really like to meet them. I want to tell them how se on tavallaan niinku Suomi-piireissä on helpommin löydettävissä. Oh, mutta sitten taas, jos pelaa jotakin, mitä ei kukaan oikeasti riimaa, niin sitten tietty. Mä en tiedä, kuinka paljon Falloutia striimataan niin kuin kaikilla kielillä, että onko siellä kuinka iso tarjonta, että Miss Daphne seemed pleased with our efforts. Mayhap we ought to pay her another visit sometime soon. It is no great shock to me. Return in a few days. Niin tuolla on vielä tuo. Joo, katso. Mutta onko siellä kuinka monta striimaajaa yleensä? Naasten näitä. Tää Malcolmin poikainen. Kolme jossakin täällä, mutta ei ole näkynyt. En tiedä, onko se se, että pitäisi yöllä tulla. Meitä on murromua. Say, if I were you, I'd pay of the place is full of uns. I should know. Tuo sanoi sitä vankilasta. The other day, I chanced to now. That's and rightly so. Gave me a right shot. Their faces may match. Se on vähän. Mä aina suosittelen sitä, että menee sillä kielellä, millä haluaa. Mikä tuntuu paremmalta. Missä on Malcolmi? Mä veikkaan, että se on sellainen yöjuttu. No, mutta mitä asiaa? Ei. Nää kuule kaikki tenavat jo käynyt läpi. Eli täällä on joku piilotenava jossakin. Onko sä lapsi? Is Malcolm all right? En kuule tii. We were supposed to go exploring together.
but I overslept, and he went without me. Wish he'd woken me up. I was really looking forward to going down into those vaults. Oh no, I wasn't going to tell anyone that. I suppose we'll be wanting to report back now. Nonni. Siinä olikin se ainut tenava. Kendrikki oli tässä äsken. Onko se nyt tämä mies? Älvikalle jonnekin hohtaa niinku Kendrickille. Joo. Vaults, you say? By my knowledge, ja meidän taisteleva kissamies. Ah, but you mentioned rubble, aye? Then perhaps the lad found a way through. Come, I fear there's not a moment to lose. Pray, follow me, and quickly. I believe this is the place to which the children were referring. Minäkin tätä kuulin silmäni aikaisemmin. Could he have passed through here? En mahtunut. There is naught to be done but have a look for ourselves. The passage ahead looks small, but we may be able to squeeze through. Let us make haste. Kuule tiiä. Aika kookas mies. Oliko tää jälki siitä, kun yritin mennä läpi, että paikka hajos. Mut sehän on se paras tapa striimata on, että ei välitä eikä seuraa katsojalukuja ja on oma itsensä. Ei teeskentele tai mielistele tai pidemmän päälle se on vaan helpompi ylläpitää, että on oma itsensä. Se voi olla vaikea vetää jotakin hahmoa koko aika, jos se ei ole täysin oma itsensä. Sitten joku striimaa hahmona, mutta se on vähän semmoinen, sitten ne pitää semmoista showta tavallaan, niin se on ehkä vähän eri juttu. Rottas. Pihan tää kumminkin on enimmäkseen. Ja sosiaalistumista. On taas lukossa. Tää vaan hemmetti taas tämmönen pieni luolasto. En mahdu tänne. Ja nyt meillä oli muuten uusia liikkeitä, mitkä mä oon jo aika lailla unohtanut. Täältä ne näkeekin. Par. Tuoli tuo. Täyteen ladattuna huitasee. Taklaus. Ja tuli tuo normilyönti ja tuli lataus, joo. Niin vähän sanottu, on aika tyylisä tyyppi. No niin on minäkin. Ei mullakaan mitään juttuja oikein ikinä ole. Muuta kuin Resident Evil 4. Siitä löytyy aina. Ei sitä kannata niin. Pitää vaan mielensä avoimena ja pääsen pistää sitä maailmalla aina välillä, niin täällä on vähän muuten huonompi FPS jonkun takia. Ei liikaa kannata ainakaan ressata, jos on jotenkin, tai jos sen ottaa semmosena stressin, että on liian hiljainen, niin ei sitä nyt silleen. Se voi olla, että se on kato jossakin välissä sitten alkaa vähenemään ja helpottaa ja sitten kun
löytyy vaikka yksikin chattaja, niin se äkkiä tota, niin alkaa sitten tulemaan puhetta. Mulla ainakin hyvin vähän puhuttavaa omasta elämästä, kun ei siinä ole paljon mitään tota, niin, kertomista. Ei ole mitään ihmeellistä oikein ikinä tapahtunut. Niin. Samoja juttuja kerrotaan koko aika. Tiputtaako nämä lepakot jotakin? Taas ykkösessä pudottaa lihaa. Tässä pelissä ei taidakaan syödä lepakoita. Onko tää nyt... Ja ovi. A-ryhmää mun mielestä. Mut kaipa siinäkin sen näkee, että... Aina on... erilaisia mielipiteitä asioista, että ja aika usein ihminen näkee itteensä tota niin vähempänä kuin mitä on. Ja ei tarvitse kenties uskoa, että on jotakin toista. Mutta kiitos, kiitos Smiley. Smiley kyllä aina kauniisti puhuu. Ja niin kyllä muutkin, mikä on hämmentävää. Eihän sitä nyt kehuja osaa ottaa vastaan. Malcolm, se tulee mieleen, että pitäisi melkein katsoa sitä, onko se nyt Malcolm in the Middle, se vanha 90-luvun sarja, vai minkä vuoden sarja se on, mutta siinä oli tämä Breaking Bad. Ukkeli, minkä nimeä en muista. Komediasarja. Se pitäis joskus katsella melkein koko sarja. Sir Kendrick? Oli hauska silloin nuorena. You'll never believe what I found. It's just up ahead. Books, sir. Books, books, and more books. Books, books. Secret workshop. Truly. Perhaps we ought to take a look. Mulla on rotta jumissa. Mä en niinku yhtään huolissani sitä rotista, kun on niinku... lapsen kokoisin. Which be guided to our destination. Let's try to follow along. I suppose it's so. Sarvinkin tuolta voi taklata auki. Olisi tavallaan helpompi, mutta lähti mieskin mukaan. Siitä. Joku varasti minun. Täällä on minun sormus. Uusi Magic Defense. Mikä nyt itselläkin lähti striimaus silloin, niin se oli vaan vähän sitä pelikokemusten jakamista, kun jotenkin alkoi kaipaamaan jotakin. Mua on kyllä aina niinku kiinnostanut nämä niinku Let's Play-toiminnat YouTubessa. En muista milloin mä aloitin katsomaan Let's Playtä, mutta niitä tuli jonkun verran kyllä seurattua, niin... Mullakin kyllä se aina kiinnosti. Että joskus on käyty hyvinkin lähellä, että mä olisin alkanut YouTubeen tekemään jotakin Let's Play-juttuja, mutta... Se oli vähän aina se omalle koneelle tallentaminen. Niin... Siinä oli aina vähän niitä tilaongelmia ja sitten laatuongelmia ja kaikkea tuommoista, niin en mä sitä ikinä. Ei tullut ikinä aloitettua. Tämä on tehnyt jotenkin testijuttuja joskus. Muistan, että englanniksi kerran koitin nauhoittaa yhden pelisessin, kun taisin pelata Fire Emblemia ehkä. Ehkä oltiin YouTube-pena. Mieti. Nykyään kun televisiossa on Roni, mutta siellä olisikin Pena. Pena lähti Big Brotheriin. Aatelkaa. Pena pyörii mainoksissa.
Nämä on kirjoja. Laivas varjelle. Niin. Juhannushousut televisiossa. Tis quite a find indeed. Is this some manner of archive? Why, I've ne'er seen so many books. This collection must be worth a fortune. Ihan kuule kirjat kiinnosta kettää, ellei ne jotenkin vanhoja, niin, lääketiedekirjoja. Might I ask that you not share the existence of this place with others, Sir Arisen? We cannot allow the knowledge accumulated here to be misused or mistreated. We ought to entrust its care to someone worthy, someone who can appreciate its true value. Pray tell me if you know of such an individual. As for you, Malcolm, I forbid you from telling anyone else about this place. Vanha mies haluaa heti omia kaikki kirjat. Understood? Oh, but... However, in exchange for your silence, you may come and go as you please. Let's investigate this place's secrets together, eh? It's quite the collection of tomes. I'm sure I'd be seeing stars were I the scholarly sort. I suppose it is so. Niin pitää mun löytää tänne joku, tai niinku päättää kenelle tästä kertoo. Miksi se meni vaan tuohon? No, nuo. Katsotaan mitä täällä on. I shall guide us to our nearest destination. Anders Concord. Alastori alkaa heti siellä kuule opastamaan mihin mennään. Kyllä minä osaan. Kyllä minä osaan karttaa lukia. Tämä on kaikki vaan teki aikakirjoja. Eikä täällä ole, täällä on vaan yksi rotta paniikoimassa. Eikä täällä oo niinku yhtään taistelua. Here, if you please. Niin tääkö alkaa nyt näyttää, mihin se on se toinen tehtävä. Mä ajattelin, että täällä olisi ollut joku... Joku taistelu. It's you again. What are you doing now? Niin sen mä oon lähtenyt mihinkään. Yhämmä lapsi. Who could have brought them here, I wonder? Näinpä. Follow me, Arisen. Alastor on kyllä nyt niinku innoissa. Hän on saanut työtehtävä, jota hänelle ei ole koskaan annettu. Hän vaan otti se. Jos mä heitän sitä kuule... Hämähäkillä, mutta mä saan otettua sitä. Rottiakaan ei saa heitettyä. Ei. Ykkösessä sai. Täällä on se yksi tenava vielä jossakin välissä. On se. Se innokas nuori. Vähän sitä mietiskeli, että pitäisiköhän mun tähän nyt toiseksi jättää. Niin, mä menen vähän katsoa, että nouseeko tuo minun lämpö nyt vielä kuumeeksi vai mitä se meinaa, mutta kaupassakin oli suunnitelma, niin varmaan lopetan tän tähän. Käyn siellä kaupassa jossakin välissä. Katso, jos illalla lähtee sitten taas. Varmaan kyllä tätä vielä. Justiinsa näin. Varmaankin pelaan vielä tänään lisää.
Voisi varmaan semmoisen hetken paussi ottaa, niin käy vähän makoilemassa ja mittaan tuon kuumeen taas. Katsoa, mitä se meinaa. Tähän tuon duuna. Tuntuu, että vähän jökki joku osa. Onko täällä sitten joku? Tuolla me käytiin. Täällä joku mihinkä raidais. Vai minnekäs tää menisi? Sitten tuolla on kyllä, mennäänhän tuon. Siellä ei ole kyllä Dragon's Dogmaa, mutta siellä on ronttia tarjolla, niin mennään katsoa. Siellä on Middle-Earthia melkein kuin Dragon's Dogmaa ja aivan. Mutta joo, katsellaan ehkä illemmasta, jos ei, niin huomenna jossakin välissä varmaan taas. Jatkelen tuota. Katsoin, josta taas on joku ihme flunssa tulossa. Niin. Mut vielä lauantaita ja ensi kertaa. Se on jossakin välissä. Kiitos, hei. Pitäis mennä hoitoon. Hoitoon. Se jotenkin jäi sinne kakkoseen. Pitäis mennä hoitoon. Hoitoon. Mennä paskaan next level. Pitäis mennä hoitoon. Hoitoon. Mennä paska. Saa ihmiset nauramaan. Ahahaha. Paskaan next level. Mitä tämä paskaa loppia?